No niin, tervehdys hyvät ystävät ja tervetuloa eduskuntavaalien 2023 viimeiseen Terestroika-seminaariin. Ja aiemmin aiheena on ollut talous ja turvallisuus ja nyt on aiheena työ, yksi erittäin tärkeä politiikan osa-alue. Ja lyhyesti illan juoksutuksesta ensimmäisenä puhumaan tulee Janne Makkula, johtaja Suomen yrittäjistä. Seuraavana on sitten Jari Sarasvuo, yrittäjä ja johtaja. Mä nykäsen sitten sillä ajalla, mitä jäljelle jää, niin omaan settini pulkkaan. Tiskiltä saa ruokaa, kylmää sammanlaageria ja toivotaan, että mahdollisimman moni läsnäolijoista osallistuu keskusteluun ja esittää näille meidän loistaville puhujille myös kysymyksiä. Kun esitätte kysymyksiä, niin jo nostakaa käteenne kätyyrituoteille mikrofonia, saadaan sitten ääni tuonne striimiinkin. Meillä on eittämättä lähestulkoon kymmeniä tuhansia ihmisiä tuolla striimin päässä. Tervetuloa muuten teillekin. Mut sen pidemmittä puheitta, Janne Makkula, estradi on teidän. Tervetuloa. No. Tuosta noin, niin se on tuolla vasemmalla tuo. Tästä vaan. Sä saat jo siitä esityksen päälle. Niin. Näin. Yes, sir. Oikein hyvää lauantai-päivää kaikille ja ensinnäkin tietysti kiitos Tere Sammalahdelle kutsusta tähän tilaisuuteen. Ja mua on pyydetty lyhyesti alustamaan siitä, että missä Suomen työmarkkinoilla mennään ja minkälainen pitäisi ehkä olla sitten se tuleva Suomen työmarkkinoiden malli, sopimisjärjestelmä, josta paljon nyt tässä viime kuukausinakin on puhuttu. Ja mä oon siis Janne Makkula, vedän Suomen yrittäjissä työmarkkina- ja yrityslainsäädäntöyksikköä ja on ollut yrittäjäjärjestön palveluksessa. Tänä vuonna tulee 18 vuotta, mutta olen myös itse sivutoiminen yrittäjä ja siitäkin on sitten jonkin verran kokemusta, joka on tietysti hyvä, kun tällaista työtä tekee. Ja aika paljon tätä työmarkkinajärjestelmää ja työlainsäädäntöä tässä vuosien varrella on tullut seurattua ja siitä sitten myös muodostunut näitä näkemyksiä meidän järjestölle, miten näitä asioita pitäisi ehkä muuttaa. Mutta ensin haluan näyttää teille aivan tuoreen kuvan, joka on tästä ihan viime viikoilta. Ja tämä kertoo nyt siis Suomen työnantajayrittäjien määrän vuositasolla. Ja se, mitä tästä nyt nähdään, niin havaitaan se, että on pitkään liikuttu tuolla noin 90 000 vähän alle työnantajayrittäjien määrässä, mutta jotakin on nyt tapahtunut ja toivottavasti se ei ole pysyvä suunta. Nimittäin 2022, kun uudet luvut nyt ovat tulleet, niin havaitaan, että työnantajayrittäjien määrässä on tapahtunut aivan merkittävä muutos alaspäin. Tästä voi nyt sitten jokainen miettiä, mitä tämä tarkoittaa ja mistä se kertoo. Mutta jos ajatellaan, että tähän rinnalle laitettaisiin kuva siitä, mitä on tapahtunut yrityskentälle noin muutoin, niin 2000-luvulla yksinyrittäjien lukumäärä on lisääntynyt noin 670 000 yksilöllä. Tämähän tarkoittaa käytännössä sitä, että kun työpanosta hankitaan, niin sitä mieluummin hankitaan yrittäjältä toiselle, yritykseltä toiselle. Yksinyrittäjät eivät suinkaan yritä yksin, vaan yrittävät verkostoissa, 4-5 muun yrittäjän kanssa verkostossa ja hankkivat sen tarpeellisen asiantuntemuksen palvelut, tuotteet sitten näiltä muilta yrittäjiltä. Ja mun mielestä tämä kertoo ennen kaikkea siitä, että sopimusvapaus siellä yrittäjien välisessä oikeussuhteessa on käytännössä rajaton, pois lukien tietysti kohtuuttomat sopimusehdot, kun taas Suomen työlainsäädännössä, työmarkkinajärjestelmässä on toisenlainen tilanne, ollaan siellä hyvin ääripäässä. Sopimusvapaus on hyvin rajoitettu, hallinnollinen taakka, siihen työllistämiseen liittyvät riskit koetaan ja ovat myös korkealla. Ja silloin ei ole mikään ihme, että nähdään tämän suuntaista kehitystä. Tämä on Suomen kannalta
äärimmäisen vahingollinen kehitys, jos tämä jatkuu. Ei niinkään sen takia, että yksin yrittäminen ei olisi arvokasta, se tietenkin on arvokasta. Mutta me tiedämme sen, että kun yritykset kasvavat, lisäävät henkilöstöään, niin ne myös alkavat sitten suuntautua enemmän vientiin ja kansainväliseen toimintaan ja sitä kautta luovat sitten arvonlisää myös. Ja millään muulla tietenkään tätä Suomen hyvinvointiyhteiskuntaa palveluita ei voida rahoittaa kuin sillä, että meillä on riittävästi sellaisia yrittäjiä, jotka myös uskaltavat ottaa riskiä ja uskaltavat myös työllistää. Ja lainsäätäjän tehtävänä minun mielestä on se, että mahdollistetaan tämä luomalla sellainen toimintaympäristö, jossa työllistäminen on mahdollista ja työllistyminen on mahdollista. Lainsäätäjän tehtävänä ei ole antaa tukia, vaan lainsäätäjän tehtävä on luoda se toimintaympäristö ja yritykset ja yrittäjät kyllä hoitavat sen oman roolinsa aivan varmasti silloin, kun se on kunnossa. Sitten mä haluan näyttää tämmöisen käppyräkuvan, mulle ei ole näitä tän enempää, mutta mä en näytä tätä niinkään sen takia, että olisi niin kuin tärkeää katsoa näitä absoluuttisia käyriä. Tässä on siis työttömyysasteet eri maissa lähtien vuodesta 2005. Suomi on tämä sininen käyrä täällä. Ruotsi on toi harmaa käyrä. Sitten on Norja, tämä alin käyrä täällä, Tanska keltainen ja Saksa vihreä. No miksi mä tämän näytän? Mä näytän tämän nyt ennen kaikkea sen takia, että mä haluan perustella tällä sitä, miksi työmarkkinoilla ja sosiaaliturvajärjestelmässä pitäisi tehdä niitä uudistuksia. Nimittäin, jos me katsotaan tätä Saksan työttömyysasteen kehitystä, se on tämä vihreä käyrä täällä, niin te huomaatte, että Saksa täällä 2000-luvun alkupuolella vielä on ollut korkean työttömyysasteen maa, ja joskus sanotaankin, että Saksa oli Euroopan sairasmies. No mitä Saksassa tehtiin 90- ja 2000-luvun taitteessa? Niin Saksassa tehtiin niin kutsutut, useampi tämmöisiä niin kutsuttuja Hartz-reformeja, joissa yksi keskeisimpiä muutoksia työmarkkinoiden toiminnan ja työlainsäädännön osalta oli se, että sopimisen painopistettä siirrettiin yrityksiin. Työehtosopimuksista tuli mahdollisuus poiketa niin kutsutuilla avaamislausekkeilla, ja sosiaaliturvajärjestelmää uudistettiin. Ja tämä kuva on siinä mielessä myös vähän huolestuttava, että jos me katsotaan, että Saksassa tehtiin näitä uudistuksia siinä 2000-luvun taitteessa, niin se mitä on tapahtunut, niin vie oman aikansa ennen kuin se alkaa sitten näkyä siellä työmarkkinoilla ja siellä maassa työllisyydessä. Ja se vie oman aikansa. Jolloin tavallaan voisi, niin kuin, jos olisi pessimisti, mitä en tietenkään ole, niin voisi tietysti sanoa, että Suomi alkaa olemaan jo niin kuin myöhässä niissä uudistuksissa, joita olisi pitänyt tehdä, koska Suomen työmarkkinoita ei ole uudistettu kohta 60 vuoteen. Suomen työmarkkinoiden rakenteet ovat 70-luvun alusta. Samaan aikaan esimerkiksi eläkejärjestelmää on uudistettu moneen kertaan, mutta työmarkkinajärjestelmää ei. Toinen, jota kannattaa katsoa tässä, on Tanska, eli tämä keltainen viiva. Tanskan niin kutsuttu flexicurity-järjestelmä, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että on helppo irtisanoa, on helppo palkata. On hyvä sosiaaliturva, työttömyysturva, mutta siihen liittyy myös vahvat velvoitteet. Ja näitä muutoksia Tanskassa alettiin tehdä 90-luvun aikana. Suomessa ei tällaisia uudistuksia ole tehty, mutta niitä tarvittaisiin. No sitten voidaan kysyä, että no toimiiko tämä Suomen nykyinen malli? Me jäämme työllisyydessä joka ikisestä Pohjoismaasta jälkeen. Meidän pitkäaikaistyöttömyys on korkea silloinkin, kun on hyvät suhdanteet. Meidän työttömyysaste tyypillisesti jää tämmöisten kyykkyjen jälkeen, mitä tulee, niin pidemmäksi aikaa korkealle tasolle. Meidän tuottavuuskehitys on varsin heikkoa. Kasvu on OECD-maiden hitaimpien joukossa. Meillä on tällä hetkellä tässä maassa, ajatelkaa,
25-59-vuotiaita yksilöitä, siis parhaassa työiässä olemia ihmisiä, yli 300 000 työvoiman ulkopuolella. Siis sellaisia ihmisiä, jotka eivät ole töissä, mutta eivät myöskään hae työtä, eli eivät myöskään niin kuin rekisteröidy näissä tilastoissa työttömiksi, vaan ovat työmarkkinoiden, työvoiman ulkopuolella. Maassa, jossa on reilu 5 miljoonaa ihmistä, niin nämä on kovia lukuja. Samaan aikaan meidän pitkäaikaistyöttömyysaste on, huitelee siellä 80 000–100 000. Yrittäjiltä, kun kysytään, että mikä on keskeinen investointijarru, niin AY-liikkeen toiminta nousee siellä yhdeksi kärkipään investointijarruksi. Minusta se on surullinen asia. World Economic Forumin mukaan Suomen palkanmuodostusjärjestelmä on yksi maailman jäykimpiä. Ja sitten tästä sääntelystä johtuen, mikä meillä on, ja mitä mä tuossa vähän aukasin kohta, niin käytännön tasolla yrityksissä on hyvin vaikea hakea sellaisia ratkaisuja, jotka poikkeaisi siitä työehtosopimuksesta, jotka voisi olla kuitenkin sen yrittäjän, työnantajan, yrityksen ja toisaalta niiden työntekijöiden kaikkien edun mukaista. Mä en ole koskaan oikein ymmärtänyt sitä ajatusta, mitä julkisessa keskustelussa käydään, kun luodaan sitä vastakkainasettelua, että ei ole luottamusta, ei kulje tieto, ei ainakaan tämä tunnu olevan todellisuutta niissä erityisesti pienissä yrityksissä eikä yrityksissä ylipäätään. Sitä vastakkainasettelua on varmasti, mutta se on ehkä näiden liittojen välillä enemmänkin kuin siellä todellisessa elämässä. No, missä nyt ollaan ja miten tähän on tultu ja mihin ehkä pitäisi mennä? Meidän tätä nykyjärjestelmää, jota kutsutaan nyt sitten tällä ikään kuin vientimallilla ja tämä yleinen linja, mistä nyt on puhuttu, niin sitähän on edeltänyt tämmöinen niin kutsuttu keskitetty työmarkkinajärjestelmä, jossa ideana oli se, että keskusjärjestöt käytännössä keskenään sopivat asioista. Eli oli tämä niin kuin tavallaan vanha kolmikanta ja tehtiin tupoja ja sovittiin keskitetysti ja samalla kun sovittiin, niin sovittiin myös lainsäädännön sisällöstä pitkälti. Suomessahan on ollut semmoinen tapa aikaisemmin ja on jossain määrin ehkä vieläkin, että eduskunta ei saisi ikään kuin puuttua siihen lainsäädäntöön, joka eduskunnalle annetaan, joka koskee työlainsäädäntöä, vaan se on ikään kuin diilattu jossakin. Ja tästä perinteestä johtuen meidän työlainsäädäntö on sellainen kuin se on. Sen takia meillä on esimerkiksi noin 60 sopimisen kieltoa työlainsäädännössä, jotka koskevat siis ainoastaan sellaisia yrityksiä, jotka eivät kuulu työnantajaliittoihin, joita on siis yli 80% kaikista työnantajayrityksistä tässä maassa. Tämä sopimisen kielto tarkoittaa siis suomeksi sanottuna sitä, että jos työehtosopimus antaa mahdollisuuden tehdä jonkinlainen muunlainen ratkaisu kuin mikä se työehtosopimus osapuolten keskenään sopima ratkaisu on, TESS-osapuolet ovat siis tämmöisen mahdollisuuden sinne TESSiin antaneet yrityskohtaisesti sovittavaksi. Niin meillä on lainsäädäntö, joka kieltää tällaisten mahdollisuuksien hyödyntämisen niissä yrityksissä, jotka eivät kuulu työnantajaliittoihin. Ja se on niillä ainoastaan mahdollista, jotka ovat työnantajajärjestöjen jäseniä. No ei sitä nyt tarvitse ihmetellä, kun me tiedetään, että mikä on tämän sääntelyn ikään kuin tausta ja miksi se on näin. Joku aina sanoo tässä kohtaa mulle, että no, siitä selviää sillä, että järjestäytyy sinne työnantajaliittoon. Suomen perustuslaissa on yhdistymisvapaus, joka turvataan, joka tarkoittaa sitä, että on oikeus kuulua yhdistykseen ja on oikeus olla kuulumatta yhdistykseen. Sen lisäksi Suomen perustuslaki turvaa, että jokainen ihminen tässä maassa on lain edessä yhdenvertainen. Jostain kumman syystä tämä ei näytä koskevan nyt sitten niitä yrittäjiä, jotka eivät kuulu työnantajaliittoihin. Ikään kuin ajatellaan, että se on ihan ok, että lainsäädännössä syrjitään. Tämä ei ole asia, joka ratkeaa työehtosopimuksia muuttamalla. Tämä on asia, joka ratkeaa lainsäädäntöä muuttamalla. Tämä on asia, jonka eduskunta voi muuttaa. Ja mun mielestä pitäisi tietenkin olla niin, että lainsäädännön tasolla esimerkiksi
työehtosopimusjärjestelmän sisällä, niin poikkeamismahdollisuudet silloin, kun ne siellä TESissä annetaan, pitää olla samanlaiset riippumatta siitä, kuuluuko se yritys työnantajaliittoon ja kuuluvatko ne työntekijät työntekijäliittoon. Kaikenlainen muunlainen on sitten syrjintää. Ja pitäisi olla itsestään selvää, varsinkin nykyaikana, että tällainen ei ole mahdollista, mutta niin se vaan on. No nyt sitten tämä nykymallihan on sen kaltainen, mistä nyt on tässä keväällä ja talvella puhuttu. Meillä on siis haettu tämmöistä yleistä linjaa, sellaista palkankorotustasoa, joka turvaisi sen, että Suomen yritysten kansainvälinen kilpailukyky, kustannuskilpailukyky säilyy, joka sinänsä tietenkin on täysin perusteltu ajatus ja järkevä. Mutta siinä on vaan nyt käynyt niin, että samaan aikaan kun EK käytännössä koordinoi sitä, että ei mennä tietyn palkankorotustason yli, niin palkansaajakeskusjärjestö SAK koordinoi sitä, että ei ainakaan sit myöskään mennä sen alle. Jolloin meillä on käytännössä tilanne, niin kuin olette huomanneet, että toimialasta riippumatta TESI-aloilla on syntynyt suurin piirtein samanlaisia ratkaisuja palkankorotusten osalta yleiskorotuksena. No miten tämä järjestelmä nyt eroaa siitä vanhasta mallista, jolla keskitetysti sovittiin palkankorotusten taso niin yritysten näkökulmasta? Yrityksille tämä edelleen tulee ylhäältä annettuna ja sitten lainsäätäjä tällä yleissitovuusjärjestelmällä ulottaa sen saman palkankorotustason ja kaikki ne työehdot noudatettaviksi kaikissa niissä yrityksissä, jotka ovat velvollisia tavalla tai toisella sitä työehtosopimusta noudattamaan. Ja nyt sitten kun me katsotaan kansainvälisiä selvityksiä tästä muutama vuosi eteenpäin, niin me tullaan havaitsemaan se, että niissä näyttää siltä, että Suomi olisi siirtynyt keskitetystä työmarkkinajärjestelmästä tämmöiseen hajautettuun järjestelmään, johtuen siis pelkästään siitä, että enää ei tehdä keskusjärjestötasolla sopimuksia. Mutta yritysten näkökulmassa samaan aikaan mikään ei ole muuttunut. Ja tässä on nyt se kohta, jossa tämä Suomen malli ontuu. Ja tässä on se kohta, jossa pitäisi tehdä nyt niitä muutoksia, ja me on ajateltu ja esitetään sellaista mallia, jota voi nyt sitten kutsua esimerkiksi markkinavetoiseksi mientimalliksi, jossa ne työehdot sovittaisi mahdollisimman laajasti siellä yrityksissä ja työpaikoilla. Tämähän ei ole utopiaa eikä mikään niin kuin toiveajattelu tai jossain tuolla kaukaisessa, vaan tämähän nyt on jo osittain totta. Metsäteollisuus ry:hän lopetti valtakunnallisten työehtosopimusten tekemisen, josta seurasi se, että sopiminen siirtyi näillä tietyillä toimialoilla, jotka aiemmin oli siellä metsäteollisuuden TESien piirissä, niin siirtyi sinne yrityksiin. Joo. Tänne päin. Joo, sori. Eli tämähän on yksi reitti. Työnantajat voi päättää, miten ne haluaa tätä järjestelmää kehittää. Toinen tapa on se, eikä nämä ole niinku vaihtoehtoisia sinänsä, mutta se, että esimerkiksi teknologiateollisuuden työehtosopimuksessahan on annettu eniten niistä TESeistä, mitä meillä Suomessa yleissitovena on, niin mahdollisuuksia siellä yritystasolla tehdä poikkeavia ratkaisuja. Se ongelma on vaan se, että sitten on ne sopimisen kielot, jotka estää käytännössä niitä järjestäytymättömiä yrityksiä niitä täysimääräisesti hyödyntämästä, eli se on lainsäädäntökysymys joka tapauksessa. Mutta sen lisäksi, että tämä työmarkkinat kehittyy tällä tavalla, niin meillä on paljon tehtävää kansanedustajille ja toivottavasti tulevalle hallitukselle, joka voi näitä esityksiä tehdä. Ja näitä on tuossa oikealla nyt sit mainittu, mitä pitäisi tehdä. Pitäisi tehdä semmoisia lainsäädäntömuutoksia, joita esimerkiksi Saksassa on tehty, että mahdollistetaan myös sopiminen työehtosopimuksesta poiketen. Jos yrityksessä ollaan sitä mieltä, että me voitaisiin rakentaa erilainen palkkausjärjestelmä, kannustava palkkausjärjestelmä, jonkunlainen muun tyyppinen työaikamalli. Sitten meidän pitäisi laajentaa sitä sopimismahdollisuutta sillä tavalla, että lainsäädäntötasolla kaikki kiellot poistetaan ja kaikki yritykset, kaikki työntekijät on samassa asemassa lain edessä, kun annetaan sopimismahdollisuuksia. Ketään ei syrjitä, ketään ei suosita. Eli tämä järjestäytyminen ei saisi vaikuttaa siihen, että minkälaiset sopimismahdollisuudet sulla on.
No mitä tämä tarkoittaisi nyt sitten käytännön tasolla? Se tarkoittaisi tietenkin sitä, että tämä malli huomioisi paremmin paikalliset olosuhteet, yritysten työntekijöiden tarpeet. Se mahdollistaisi joustavat työehtoratkaisut, jossa huomioitaisiin palkitsemisen kokonaisuus. Eikä tarvitsisi aina tuijottaa sitä, että mitä sieltä yleiskorotuksesta tulee ja milloin voit antaa palkankorotuksia, kun sitten tulee vielä ne yleiskorotukset siihen päälle. Työmarkkinat on markkinat. Tätä Suomessa ei oikein ole oivallettu. Siellä on kysyntää, siellä on tarjontaa, siellä on työvoimapula. Some-aikana varsinkin, jos kohtelet työntekijöitä huonosti, niin sen varmasti kaikki tietää. Meillä on ikään kuin tämä jäänyt kokonaan tästä keskustelusta sivuun. Ei synny tässä mallissa selkeää yleistä linjaa, jota pitäisi vahtia. Valtaa siirtyy yrityksistä tai liitoista yrityksiin ja työpaikoille, mutta se ei samaan aikaan ole pois näiltä työehtosopimusosapuolilta. Ei heidän sopimusvapautensa vähene sillä, että sitä lisätään jossakin toisaalla. Ja jos sitten osapuolet ovat tyytyväisiä niihin työehtosopimuksiin, mikä mahti maailmassa ei estä sitä, etteikö niiden mukaan voida mennä. Täällä olisi myös todennäköisesti niiden työehtosopimusten sisältöön niin kuin parantava vaikutus. Niistä kannattaisi tehdä parempia. Mutta se toisaalta antaisi sen jouston sitä tilannetta varten, jos halutaan tehdä toisenlaisia ratkaisuja. Mutta jos ei haluta, niin sitten mentäisiin TESin mukaan. Sitten se hajauttaisi niin kuin näitä sopimisen kierroksia. Nyt kaikki alat tulee suurin piirtein samaan aikaan, sitten meillä on lakkoja siellä täällä tuolla. Ajallisesti hajauttaisi niiden työehtojen muodostamista. Ja sitten oikeasti on absurdia ajatella, että on jossakin olemassa joku palkankorotustaso, joka sopii kaikille toimialoille, kaikkiin yrityksiin suurin piirtein samanlaisella tasolla. Siinä mun mielestä niin kun ajatellaan, että ikään kuin on joku mystinen maailma, markkinatalous ei koske enää ollenkaan niin kun työmarkkinoita. Mä huomaan aina vähän kaikkien näiden vuosien jälkeen innostuvani tästä asiasta edelleen, joka ei varmaan ole ollenkaan huono asia sinänsä. Sitten mä vaan mainitsen, kun tässä nyt on mahdollisuus, niin nämä asiat ja monia muita asioita on meidän tavoiteohjelmassa, SY:n tavoiteohjelmassa, joka löytyy tuosta osoitteesta. Ja sitten mainitsen senkin, mikä on erittäin tärkeä asia mielestäni. Elinkeinoelämä, järjestöt, SY, EK, Keskuskauppakamari, Pereyritysten liitto, on ainakin niin pitkään kuin minä muistan, niin ensimmäisen kerran tehneet yhteiset vaalitavoitteet, joissa myös nämä mainitut asiat, mitkä tässä äsken puhuin, niin on kirjattu. Ja meidän toivomus tietysti on, että seuraava tuleva eduskunta lähtee nyt uudistamaan työmarkkinoiden rakenteita, antaa sille luottamukselle niin kuin arvon ja tilaa, joka yrityksissä on, ja mahdollistaa sen, että voidaan tehdä myös yrityskohtaisia ratkaisuja ilman, että käsiä sidotaan liikaa. Tämä ei tee TESejä tarpeettomaksi, niillä on oma roolinsa. Ja tämä voisi mahdollistaa myös sen, että työehtosopimukset sisällöllisesti kehittyy parempaan suuntaan. Minä kiitän tästä omasta puheenvuorostani tässä kohtaa. Ja jos nyt sitten on jotakin kysymyksiä, niin tietysti mielellään niihin vastaan. Kiitos. Kiitoksia hyvästä esityksestä. Mä kysyisin niistä 300 000 työvoiman ulkopuolella olevasta. Tiedätkö, että mikä niiden demografia tavallaan on, että miksi ne on työvoiman ulkopuolella? Joo, se on hyvä kysymys. Tämä on siis luku, kun me on tätä selvitetty, niin meidän ekonomistit on päätyneet reiluun 300 000 ihmiseen 25-59-vuotiaita, siis siitä voi nyt jo sitten jonkin verran päätellä, että ne ei kaikki todennäköisesti voi olla opiskelijoita, koska lähdetään 2-5, eikä siellä myöskään ole vielä eläkeläisiä, koska ollaan siellä 59. Hirveän vaikea päästä tämän sisään.
mitkä ne syyt on. Totta kai siellä on perusteltujakin syitä, ei voi sanoa, että joka ikinen on niin kuin jostakin niin kuin epämääräisestä syystä tai ei voida tietää mistä syystä. Totta kai siellä on perhevapaita ja tällaisia kaikkia asioita, mutta en osaa siihen sen tarkemmin ikään kuin sanoa, että mikä osa tästä on sit tietyistä syistä. Sitä näyttäisi olevan tosi vaikea kaivaa noista rekistereistä. Joo, siis kysymys oli siitä, että kun työnantaja- ja yrittäjien määrä on vähentynyt, niin miten se ikään kuin suhteutuu tähän yrityskokoluokkaan. 2-4 henkilöä työllistäviä yritysten määrä on vähentynyt myös. Ja se kertoo tietysti myös sit siitä, että siellä on se suhteellinen riski ja suhteellinen taakka on tietysti kaikkein korkein niissä pienimmissä yrityksissä. Yksinyrittäjän määrä on lisääntynyt. Jos ei ole enempää kysymyksiä, niin oikein hyvää viikonloppua kaikille ja Tereelle tietysti kampanjaan tsemppi. Tuhannet kiitokset Janne Makkula Suomen Yrittäjistä. Kertakaikkiaan päräyttävää settiä. Yritän olla tässä nyt menemättä itse asiaan sen syvemmin, koska seuraavaksi lauteelle hyppää uusi puhuja. Mutta sanon vielä striimiin äkkiä. Harmillisesti näyttää siltä, että prosessissa oli pieni kynnys ja saatiin striimi 10-15 minuuttia myöhässä päälle, mutta tämä tulee kokonaisuutena tallenteena sitten ulos kyllä. Paljon mielenkiintoisempaa kuin se, että kuinka paljon ääniä tulee vaaleissa, niin on se, että minkälainen prosessi me saadaan vaalitiimin kanssa hiottua sitten jälkikarron kanssa seuraavia vaaleja varten. Mutta sen pidemmittä puheitta, Jari Sarasvuo, yrittäjä, johtaja. Tervetuloa. Mä en ole varma, tarvitaanko, kuuluuko se sinne taakse? Mutta se ei kuulu striimiin jossain. Ymmärrän. Sitten. Niin. Jos kehtaat se tapahtuu. Kehtaahan minä. No niin, mukava olla tässä. Mä lupasin Terelle, että mä valmistelen jotain muuta kuin mitä mä oon viime aikoina vetänyt. Ja niin tehdään. Mä oon tämän päivän käyttänyt siihen, että voisin teitä parhaalla mahdollisella tavalla palvella, jättää ehkä jonkun muistijäljen ja jos oikein hyvin käy, niin joku liikahdus tapahtuu sekä teissä että sitten siellä striimiä seuraavassa tai tallennetta seuraavassa väessä, niin tässä voisi käydä vielä hyvin. Mä innostuin tästä liberaalipuolueen leikattava löytyy listasta. Ja näin vähän vaivaa sen eteen, että Sanna Kurronen saisi huomiota ja nostetta. Mun motiivi oli paitsi kiittää heitä tästä listasta, mun motiivi oli myöskin herätellä kokoomusta. Mä en ole kauhean innostunut niin kuin näin oikeistolaisena siitä kokoomuksesta, jota on saatu todistaa tässä Iiro Viinasen jälkeisen. Iiro Viinasen jälkeinen kokoomus on ollut luvalla sanottuna huono. Se on tämmöinen pro-business, korporaatioita ylläpitävä ja niiden suuntaan kumartava. Ei minun mielestäni varsinainen markkinatalouspuolue. Anteeksi, mä sanon tämän suoraan. Viime eduskuntavaaleissa mä en äänestänyt lainkaan. Ensimmäistä kertaa elämässäni ja viimeistä kertaa elämässäni. Mä jotenkin halusin sitä omaa niin kuin järkyttävää pettymystäni Sipilän hallituksen toimintaedellytysten olemattomuuteen. Mä halusin purkaa sitä pettymystä julkisesti. Mä ajattelin, että jos mä ilmoitan, että mä en äänestä, ja sit siitä syntyy tietenkin ihmisissä kuohuntaa ja tuohtumusta, ja sitten mä pääsen perustelemaan, että miksi mä en äänestä. No ensinnäkin se ratkaisu oli virhe, siis minun puoleltani se protesti oli täysin turha, ja en mä sitä viestiä saanut läpi, vaikka sain aika paljon keskustellakin siitä.
siitä, mitä tapahtui niiden onnettoman Kataisen hallituksen jälkeen, kun oli mahdollisuus valmistella Suomea jotain tuntematonta tulevaa kriisiä varten niin, että meidän resilienssi ja kyky kantaa sitä yhteiskunnallista yhteisvastuuta ei tapahtuisi heikkojen kustannuksella, niin kuin tullaan näkemään tämän vuosikymmenen jälkipuoliskolla, hyvin ankaralla tavalla. Mä en niinkään pettynyt Sipilän hallitukseen, vaan pettyin siihen. No kyllä mä siihenkin pettyin, että ne paljastui niin pehmeiksi ja miellyttämisen halusiksi. Ja ei Petteri Orpo eikä Juha Sipilä, ne ei ole luonteeltaan sopivia tohon tehtävään. Anteeksi, mä sanon tän näin suoraan. Mitä mä nyt anteeksi pyytelen? Ei ole mitään anteeksi pyydeltävää. Mutta se, mikä minusta oli kauheata todistaa, oli tämä ulkoparlamentaarinen painostus, joka tuli sieltä niin kuin korporaatio AY-liikkeen joukolta. Muistaako joku semmoisen SAK-kampanjan kuin Viimeinen niitti? Niillä oli tämmöinen ajatus, että alle 10 henkeä työllistävissä yrityksissä ei saisi turvautua henkilöperusteiseen irtisanomiseen. Ja sitten mä vähän otin yhteen tämän Turja Lehtosen kanssa, ja sitten mä kävin tapaamassa kahvilla Jarkko Elorannan kanssa, ja sitten tietenkin Eloranta ymmärtää tämän asian erittäin hyvin. Mä tunnen aika paljon pienehköjä yrityksiä, tai yrittäjiä, siis semmoisia yrittäjiä, joiden yritys on pieni, ja meidän kesken kulkee tämmöinen sanonta, että hei, sä oot yhden kusipään päässä konkurssista, joka on totta. Eli jollakin hyvin pienellä yrityksellä, kun sinne osuu yksi väärä henkilö, niin jos samaan aikaan tapahtuu tämmöinen suhdannehäiriö, niin toden totta, siihen voidaan joutua polville. Ja tämä olet yhden kusipään päässä konkurssista, niin sillä henkilöperusteisella irtisanomisella koitettiin turvata suomalaisia työpaikkoja. Sillä koitettiin turvata suomalaista niin kuin veronmaksuvirtaa, euroja. Ja sillä oli hyvä tarkoitus. Ja Jarkko Eloranta tietenkin ymmärsi tämän niin kuin kahden kesken. Me juteltiin. Meillä oli oikein hyvä keskustelu. Turjakin ymmärsi. Mutta koska täällä ollaan niin pehmeitä ton edessä. Mä kävin siellä Kesärannassa muutaman kerran ja mä sanoin, että sulla on 70% mandaatti kansalta. Että vaikka yleislakkojen kautta ajat läpi tämän, 70% kansasta on tätä toivonut, tätä on pyydetty. Jos muistatte niitä vaalikeskusteluita silloin ennen 2015 vaaleja, niin se mitä kansa toivoi tosi selkeästi, että ei elettäisi jatkuvasti yli tulojen, ei jatkuvasti tehtäisi velkaa, ei mentäisi kohti tuntemattomia mahdollisia tulevaisuuden kriisejä, jotka sitten totisesti kyllä tulivat tämän hallituskauden aikana, ja ne ei ole tietenkään Sanna Marinin vika millään tavalla. Mutta oli aivan selvää, että haluttiin turvaa tämän yhteiskunnan niin kuin ydintehtävien varmistamiseksi. Ja mä oon pahoillani. Ei kokoomus, eikä myöskään keskusta. No sitten persut on hallituskelvoton puolue, ne ei pysty. Siis eikä nyt seuraavassakaan, jos pääsevät hallitukseen, tullaan näkemään se sama näytelmä. Et ei ole vaan, niinku, siihen ei ole eväitä, eikä mahdollisuuksia. Kaikista epäjumalista yleinen mielipide on se, jonka papeille auliimmin niitä kymmenyksiä maksetaan. Eli oletetaan tästä yleisestä mielipiteestä jotain. Ja se, mitä yleisen mielipiteen perusteella ei saada aikaiseksi, sitä ei ole ansaittukaan. Ja jos tarvitaan jotain parempaa, niin sen täytyy tapahtua sen kansan kuvitellun tahdon vastaisesti. Koska jos täällä aletaan toimia järkevästi, siis pientä ihmistä turvaavasti, niin että yhteiskunnan tulonsiirtojen ja palveluiden ensisijaiset, ne edunsaajat,
Eli ne ihmiset, jotka oikeasti tarvitsee. Me puhutaan lapsista, me puhutaan vanhuksista, me puhutaan hoivasta, me puhutaan sairaista, me puhutaan köyhistä, me puhutaan epäonnisista. Jos halutaan, että heitä turvataan, on pakko tehdä ratkaisuja, jotka alkuun vaikuttaa kansan kuvitellun tahdon vastaisilta. Mutta niin kuin tuosta NATO-päätöksestä nähtiin, niin kansa ei ole yhtä tyhmää kuin millaiseksi poliitikot ja media ja yliopistot ovat heidät ajaneet. Kansa on yllättävän fiksua. Se on totta, että kansa on niin kuin johtajansa eli pelkureita. Ja sen takia, kun kansa on aina pelännyt Venäjää, kunnes ei enää voinut. Ja se Naton kannatus, minun ei tästä varmaan mitään luentoa tarvitse pitää, mutta ennen sitä helmikuun 24. päivä vuosi sitten alkanutta hyökkäystä, niin kansahan vastusti Natoa, jossa ei ole tietenkään mitään järkeä. Kansa vastustaa kaiken näköisiä sellaisia asioita, jotka ovat heidän etunsa mukaisia. Ja siinä ei ole järkeä, se täytyy hyväksyä. Se yleinen mielipide, se on tämmöinen epäjumala. Ja sen papeille maksetaan näitä kymmenyksiä. Yksi näistä epäjumalista, jotka liittyy tähän yleiseen mielipiteeseen, on tämä väitetty hyvinvointiyhteiskunta. Ja siihen liittyvä erittäin ideologinen väite, että Suomi tai suomalaiset olisivat maailman onnellisin kansa. Maailman onnellisin kansa, jossa on lähisuhdeväkivaltaa enemmän kuin missään kehittyneessä maassa. Maailman onnellisin kansa, jossa mielenterveysongelmat on aivan eri tasolla kuin mitä ne on esimerkiksi varsinaisissa Pohjoismaissa. Maailman onnellisin kansa, jossa ihmiset on velkaantunut aivan järkyttävää tahtia, mutta se velkaantuminen ei ole niin kuin ruotsalaisten velkaantuminen. Se ei ole tapahtunut siis sijoitusvelkana, vaan se on tapahtunut ihan oikeasti tämmöisenä syömävelkana. Maailman onnellisin kansa, jossa meillä on siis valtava lastensuojeluongelma. Meillä on syntynyt, jumalauta, kun mua on siis ihan poliisin taholta. Poliisi on läksyttänyt. Mä tuossa 4 vuotta sitten sanoin, että Suomeen on syntymässä tämmöinen katujengiongelma. Et kun vaatimustaso on matala, sivistystaso on matala, kun ei olla tosissaan se oman tehtävän, sen mandaatin suhteen, niin tänne syntyy tilanne, jossa sisäinen turvallisuus heikkenee. Niin sieltä tuli poliisi heristää sormea mulle. Tietysti tämmöinen vähän ideologisoitunut poliisi. Mä sanoin, että ymmärrätkö sä, että sulla on virka, ja sen viran ensisijainen tehtävä ei ole puhu paskaa mulle. Sori nyt vaan. Mä olin siinä vaiheessa melkein yhtä suosittu, Terja, kuin sinä. Siellä Twitterissä. Se on muuten totta. Terja on hävinnyt Twitteristä. Se on oikeasti totta. Tämä on hyvin mielenkiintoinen asia. Ei mennä siihen. Menen kohta niihin ratkaisuihin, mutta ennen niitä ratkaisuja me joudutaan puhumaan niistä edellytyksistä, ja se ei ole välttämättä kivaa kuultavaa. Mä katsoin männä viikolla tätä suurempien puolueiden puheenjohtajien vaalitenttiä MTV:llä. Se oli erittäin stressaava kokemus näin äänestäjien joukkoon palaavalle kansalaiselle, joka haluaa osallistua yhteiskunnan rakentamiseen. Ja siinä oli yksi erityinen asia, mikä mua suretti, ja sitten mulla nousi tämmöinen hyvin epäsopiva ajatus. Mun ei tätä pitäisi sanoa. Mä voisin sen läsnä olevalle yleisölle melko turvallisesti sanoa, kun te näette, mikä tunnelma täällä vallitsee, ja te ymmärrätte, että tässä ei niinku minkäänlaista pahuutta olla harjoittamassa. Mutta sitten kun me ollaan tuolla tallenteen ja striimin puolella, niin nyt tulee epäsopivaa puhetta. 1800-luvun alkupuoliskolla vaikutti tämmöinen sosiologi ja positivismin, eli josta tuli myöhemmin looginen empirismi, tämmöinen tieteilijä kuin Auguste Comte. Meidän ei varmaan tarvitse mennä siihen loogiseen empirismiin eikä positivismiin, mutta hän on luonut niin kuin sosiologiaan ja filosofiaan niin kuin merkittäviä tämmöisiä tutkimushaaroja. Vaikutti silloin 1800-luvun alkupuoliskolla. Niin hän sanoi semmoisen lauseen, joka totisesti on tässä ajassa epäsopiva, mutta
sitähän Goethe jo pohti, että kaikki suuruudet ovat myöhemmin tuomittavia, koska heillä on yksittäinen heikkous, joka on erottamaton siitä ajasta, missä he ovat eläneet. Ymmärrättekö, mitä mä yritän selittää? Eli on ihan selvää, että Astrid Lindgren on Peppi-kirjoissaan kirjoittanut siitä Peppi-isästä jotain semmoista, mikä ei nykyisillä lastenkirjoissa. Ymmärrättekö, että ei semmoista kustantajaa löydy, että nyky Astrid Lindgren ei olisi käyttänyt niitä sanoja mitä 50-luvulla. Ja tämä Goethen ajatus on sama, että kaikki suuruudet on myöhemmin tuomittavissa yksittäisen heikkouden perusteella, joka oli eroittamaton osa sitä aikaa, missä hän eli vuosisatoja sitten. Mutta kun mä katsoin sitä vaalitenttiä, mä katsoin Sanna Marinin ja Petteri Orpon välistä dynamiikkaa, niin mun mieleen nousi se Comten lause. Ja nyt voi olla, että aasinsilta romahtaa allani, ja tästä on seuraamuksia, mutta kun mä oon vapaa, mä en tarvitse mitään muuta kuin perhettäni ja työyhteisöäni ja asiakkaitani ja muiden suhteen, niin mulla on aika hyvä luottamus perheessä, työyhteisössä ja asiakkaiden kanssa. Mä uskon, että ymmärtää, että mä en tarkoita pahaa, mutta se Comte sanoi, että nainen vailla hellyyttä on vielä suurempi sosiaalinen epämuotoisuus kuin mies vailla rohkeutta. Se kuvaa sitä dynamiikkaa. Näin ei saa sanoa tietenkään, ymmärrän tämän. Mutta se kuvaa sitä dynamiikkaa, kun toinen inttää ja jankkaa ja toistaa samaa asiaa ja toinen ottaa vastaan. No siinä ei auta se, että sä myöhemmin sanoit, että jäin sen kiljunnan alle. Siis kiljunta on tietenkin Orpon sitaatti. Kiljunta on väärä verbi, kaskujet kaakatukseksi kutsunut. Eli se on niin kuin huonosti valittu verbi. Mä muuten joskus mietin, että onkohan teillä tämmöisiä spin-doktoreita, onkohan teillä semmoisia sanamaageja, tämmöisiä sanakirurgeja, jotka opettaisi teille käyttää niin kuin tarkkoja sanoja. Osaattekohan te treenata repliikkejä? Niin kuin, koska välillä mä katsoin, että jumalauta, nämä on siis avuttomia näissä tilanteissa. Et mitä siinä olisi pitänyt tapahtua? Okei, mä todistin sellaista aggressiivista, hybriksen vallassa olevaa, semmoista niin kuin ylikellotettua naista, joka kyykytti pehmeätä miestä. Ja, no, joo, mutta mä joudun kertoa teille jotain muun maailmankuvasta. Mä kerron lyhyesti 3 tarinaa. Mutta ensin se löydös, ettei unohdu. Yksi rohkea muodostaa enemmistön. Mä toistan. Yksi rohkea muodostaa enemmistön. Aikoinaan tuolla Kreikassa oli tämmöisiä kaupunkivaltioita, tai useita eri valtioita siellä Kreikan seudulla, missä oli myös siis nykyinen Makedonia ja niin poispäin. Ja siellä oli semmoinen soturivaltio nimeltään Sparta. Sparta on tämän ajan Ukraina siinä mielessä, että silloin noin 500 ennen ajanlaskun alkua Persia oli sen ajan Venäjä. Jos yhtään tunnette historiaa, niin näinhän se oikeasti oli, että Persia sieltä idästä aina hyökkäsi semmoiseen niin kuin vähän liberaalimpaan. Siis Kreikkaa paheksuttiin pikkasen samoilla sanoilla kuin mitä länttä paheksutaan siellä autoritäärisessä maailmassa nykyisin. Eli se oli vähän niin kuin se asetelma ei ole kauhean keinotekoinen. Se on totta, että Persia oli sen ajan Venäjä ja Sparta tietyllä tavalla Ukraina. Mutta tähän liittyy mielenkiintoinen asia, jonka mä sitten kytken tähän Comten epäsopivaan lauseeseen, siihen, mitä mä todistin TV-katsojana ja tämmöisenä toipuvana äänestäjänä. Niin, Sparta oli erikoistunut siis sotimaan, mutta voidakseen huolehtia kansalaistensa hyvinvoinnista ja muista tarpeista, niin Sparta teki tämmöisiä valtioliittoja sellaisten ei niin sotivien, ei niin sotaisten valtioiden kanssa, jotka sitten tämmöisillä edullisilla kauppasopimuksilla piti huolta siitä, että Sparta on heidän puolella, kun tulee konflikti. Ja sitten kun toden totta tapahtui niin, että joskus johonkin valtioliiton osapuoleen alkoi kohdistua sotilaallista painetta,
niin tähän sopimukseen vedoten, siis sen ajan NATO tai joku, en tiedä mikä se on ollut se sopimus, mutta on vedottu sopimukseen ja se ei niin sotaisa, mutta ehkä enemmän kauppaa käyvä kreikkalaisvaltio on sitten pyytänyt Spartalta sotilasapua. Nyt jos muistatte sen mun äskeisen otsikon, niin Sparta kunnioitti sopimusta lähettämällä paikalle yhden kenraalin. Yhden. Se oli Spartan mielestä täysin riittävä. Eli mitä tapahtui, niin sieltä tuli yksi kenraali, ja sitten ne oli pöyristyneet, kun on vain yksi kenraali, niin spartalainen kenraali sanoi niin, että jos te haluatte jäädä eloon, jos te haluatte, että lapsia ei viedä orjuuteen ja käännytetä toisen valtion kansalaisiksi, ja jos te haluatte, että vaimoja ei raiskata ja teidän kaupunkeja ei polteta, niin te ette kuule nyt niin kuin me tässä yhdessä alamme opiskella. Ja se yksi kenraali opetti sen, että miten se puolustaminen tapahtui, niin kuin miten synnytetään yhden rohkean ihmisen kautta enemmistö. Otetaan toinen esimerkki vuodelta 1900, vähän tuorempi. Dallasissa lähti homma käsistä laittoman vedonlyönnin, ja se oli semmoisia laittomia nyrkkeilyotteluita, jos lyötiin vetoa, ja sitten alkoi syntyä mellakoita. Ja Dallasin kaupunki menetti otteensa siihen rikolliseen ainekseen, ja sitten ne pyysi liittovaltiota Texas Rangereiden, Texas Ranger on tämmöinen erikoisjoukot Yhdysvalloissa, niin Texas Rangerilta apua. Ja toden totta silloin vuonna 1900 syksyllä, niin Texas Ranger lähetti Bill McDonald-nimisen yhden rangerin paikalle. Ja Dallasin pormestari oli kauhuissaan, että rangerilta niin kuin heltisi heille yksi mies, johon Bill McDonald vastasi, että niin, mutta teillähän on yksi mellakka. Ja sama idea, että tosiasiassa liittoudutaan niiden terveiden voimien kanssa semmoisella tavalla, että kaikki ottaa vastuuta paremmasta tulevaisuudesta ja että järjestetään asiat niin, että ne onnistuu. Meillä on semmoinen ongelma, että me emme kestä hirveästi näitä edessä olevia shokkeja, ja niitä shokkeja totisesti tulee. Nyt kun korot, nehän on nyt laskenut, mutta ne on siellä jossakin 3,3 paikkeilla, jos puhutaan yhden kuukauden euriborista, niin se jo heiluttaa tätä pankkijärjestelmää, mutta se jo aiheuttaa mitä, noin 4 miljardin vuosittaiset menot valtiolle. Pelkästään nämä, siis nämä, mitä Jussi Saramo sanoi, että näin muuten, mun on pakko sanoa, että nämä vasemmistolaiset ei ymmärrä rahasta mitään. Se on, siis, ne, ei, kun, siis jos joku asia on totta, niin kun ne sanoo, että ne on nollakorkoisia, ne, siis nollakoron aikana on voitu sopia sillä hetkellä nollakorkoinen tai jopa miinuskorkoinen laina, mutta sitten se kovenantti muuttuu matkan varrella ja sitten kun se erääntyy, se maksetaan kerralla takaisin. No tyypillisesti tämmöisiä. Niitä, ja sitten kun näillä on tämmöinen, että valtio kun ottaa lainaa, niitä valtiovelkoja ei makseta takaisin, niitä maksetaan tyyliin 50 kertaa vuodessa täysimääräisesti takaisin. Eikö niin? Se pyörii, se rullaa, sitten ne jälleenrahoitetaan. Mutta sitten se jälleenrahoituksen hinta, se riippuu paitsi suhdanteesta, niin se riippuu, tai siis korkotasosta, inflaatiosta, niin se riippuu myöskin sen maan uskottavuudesta. Mä koen tämän tilanteen erittäin hankalana. Tie rikkauteen on oman köyhyyden tunteminen. Ja jos kukaan vähänkään vaivautuu niin kuin tutkimaan, että mitä on tapahtunut sellaisten, siis jos otetaan tämmöiseksi niin kuin ikoniseksi nousseita yrityksiä, vaikka Ford tai Microsoft tai IBM, se lista on tosi tosi pitkä, GE. Jos katsotaan yrityksiä, jotka on noussut siis niin kuin maailmanvaltiaiksi, niin ne on perustettu laman aika, mikä on hyvin kiinnostava. Tämä ihme, että te teette siellä kännyköllä. Mutta tulee sellainen olo, että mä haluan kuulla vastauksen. No niin. Se on ihan aiheellinen vastaus. Siis näin kuuluukin toimia. Mä vaan ajattelin, että mä oon niin helvetin tylsä jätkä, että mun jutut on niin väsyneitä, että no olisiko Iltalehdessä mitään. Sori. Mars Liveen 100-vuosetti on timanttia. Joo, ei tarvi, joo, mä pyydän anteeksi, että mä oon tämmönen. Mut mulla on hauras itsetunto, ja
Mä ihminen, jolla on tämmöinen hauras itsetunto, niin mä aina pelkään, että tämä mun valmistautuminen on ollut täysin turhaa ja niin poispäin. Hei, tämä on vähän traagista sanoa se suoraan, mutta onneksi mä en ole ehdolla minnekään. Mä voin sen sanoa. Katsoo yrityksen historiaa ja katsoo kansakuntien historiaa, niin se kukoistuskausi usein ponnistaa siitä, että on joku tilanne, jossa on ihan oikea kriisi ja katastrofi ja tämmöinen luhistuminen käynnissä. Että käy niin kuin Suomessa kävi 90-luvun alussa. Ja sitten ihmiset vihdoinkin suostuvat yhteistyöhön, ne alkaa rakentaa yhteistä kuntaa, eli yhteiskuntaa. Ja siitä köyhyydestä ponnistetaan siihen seuraavaan vaurastumisjaksoon. Ja näitä tämmöisiä syklejä, näitä on nimeltään, siis näitä on vaikka mitä, Kondratieffin sykliä ja niitä on muitakin tämmöisiä, mutta se on hyvin yleistä, jos katsotte, on se sitten Japani, joka pommitettiin kivikauteen silloin toisen maailmansodan päätteeksi, tai sitten vähän myöhemmin Korea ja vielä myöhemmin, nyt viimeaikaisesti Kiina ja ehkä Vietnam, oikeastaan kaikkialla muualla paitsi Afrikassa näitä tapahtuu. Ja nyt kun Kiina omistaa Afrikan, niin varmaan sielläkin sitten. Mutta sille on niin kuin ominaista se, että vasta kun on tosi kysymyksessä, niin lopetetaan tämä suunsoitto. Ja nyt mä joudun niin kuin ennustamaan, että vieläkään ei ole tosi kysymyksessä. Et velkaa otetaan edelleen, ihan siis pää jäässä, ihan sama kuka se hallituksessa. Velkaa otetaan niin kauan kuin sitä annetaan. Enkä usko mihinkään semmoisiin niin kuin asiallisiin sopeutuksiin. Asiallisella mä tarkoitan sitä, että ei meidän, tai siis tämä on mun toiveeni, ei yhteiskunnan ole syytä käydä kaikkien ahtaimmalla, siis semmoista kimppuja, jotka on tosi ahtaalla tai köyhiä, niin on tiettyjä asioita, mitä pitää priorisoida, vaikka lapsiperheitä. On tiettyjä tulonsiirtoja, mitä pitää lisätä, esimerkiksi lapsiperheiden lasten harrastusmahdollisuudet, niitä pitää lisätä. Mutta sitten meidän pitäisi oikeasti leikata tältä rälsseltä pois, ja kokoomus ei tähän pysty. Koska kokoomus on korruptoitunut, kokoomus on osa, teillä on teidän hillotolpat. Teillä ei ole luonnetta näiltä järjestöiltä ja näiltä, missä te olette edunsaajia, mitkä muodostaa tämmöisiä vihreitä oksia sitten, kun luottamus loppuu politiikassa, niin onneksi siellä on se vihreä oksa EU:ssa tai jossakin. Mutta mä sanon, että moraalisesti te olette velkaa kansalle sen. Ja ne, jotka ymmärtää mitään taloudesta, niin ymmärtää semmoisen tosiasian, että hyvin usein, kun pitää palauttaa semmoinen hyvä henki, kun me tarvitaan kolme asiaa, henki, hiki ja riski, jotta nämä kolme asiaa voi vahvistua, henki, hiki ja riski, niin hyvin usein siihen uuteen vauhtiin mennään kyykyn kautta. Se on aivan tavallista yrityselämässä, mutta myöskin muualla, että tehdään priorisointeja. Ja priorisointi tarkoittaa aina posteriorisointia, eli siis toissijaistetaan joitakin. Että ei tämä juustohöylällä mene, eikä populismilla. Että okei, no nyt jos persut pääsee hallitukseen, niin voivat leikata vaikka kehitysyhteistyöstä tai jostakin tämmöisestä humanitaarisesta maahanmuutosta, mutta ei se riitä siihen asiaan. Ja sitten meidän on pakko vuodattaa se maksottunut veri. Tämä nyt on siis vertauskuva, jokainen ymmärtää sen, ei tässä mitään toivota mitään siis oikeasti ikävää. Meidän on pakko se yhteiskunnallinen pattitilanne. Toden totta siis, tammikuun kihlaus oli, jolloin työnantajat ensimmäistä kertaa tunnusti, että työntekijät on osapuoli. Se oli 40 tammikuussa, eikö näin? Jotain tämmöistä. Ja sitä ennen oli tämmöisiä siis työnantajilla, oli tämmöisiä gangsterijengejä, jotka niin kuin siis rampautti, hakkas siis luita poikki, mikä se on, Suomen vientiturva tai joku tämmöinen. Ne oli ihan huligaaneja, niin kuin AKT nykyisin, mutta pahempia, paljon pahempia. No sitten siitä asti se on totta, että se on jatkunut siis tosi jäykkänä ja tosi tämmöisenä, niin kuin, no se on suunnitelmataloutta, se on. Sieltä puuttuu se dynamiikka, jonka avulla henki, hiki ja riski olisi mahdollista palauttaa tänne. Ja sitten meidän pitää niin kuin hyväksyä se, että on erilaisia edunsaajatahoja, jotka on kamalan pettyneitä. Kulttuuriväki. Sori. Väärin projekteihin väärää. Liikaa. Urheilu. Liikaa. Siellä on ihan hirveästi. Mä oon käynyt läpi sen leikattava löytyy listan. Siis ei 9 miljardia voi poistaa ilman siis liian vakavia tämmöisiä. Siitä syntyy siis semmoinen rekyli, ettei semmoista kukaan halua. Mutta se on totta, että ne 9 miljardia, ne rivi riviltä aika perusteltuja. Sitten siellä on semmoisia, mistä ei leikata.
Näitä perusjuttuja, turvallisuus ja sosiaaliturva ja terveydenhuolto ja niin poispäin. Mutta siihen tarvitaan rohkeutta. Ja siihen tarvitaan sitä, että ei olla edunsaajia. Ateenassahan oli tämä unelma siitä, että olisi niin kuin... Okei, tiesittekö, että sana tyranni on alun perin ollut konnotaatioltaan myönteinen? Et silloin ihan alun perin tyranni on ollut vähän niin kuin pormestari, joka on nauttinut suurta kansalaisluottamusta, hänet on ikään kuin kansan tahdolla nostettu valtaan, ja sitten hän ei ole joka Jumalan asiasta joutunut neuvottelemaan, ja se on johtanut siihen, että on saatu niitä uudistuksia läpi. Eli se ei ollut siihen aikaan, se ei ollut sama kuin despootti tai diktaattori. Okei, no sittemmin tyrannit on kyllä muuttunut semmoiseksi, kun ne on muuttunut. Mutta me tullaan semmoiseen vaiheeseen, nyt kun... Mä en ole täällä, tai siis mulla ei ole fläppitauluun, niin mä en teille voi piirtää, mutta meillä on systeemi, jossa sekä päättäminen että toiminta on ylihajautettua. Siis sekä tekeminen että siitä päättäminen on ylihajautettua. Ja se nähtiin vaikka tässä pandemiassa, koronakriisissä, kun eri viranomaiset riiteli keskenään ja sekoili siellä ja sitten oli näitä poliittisia... Niin kuin Krista Kiurun kanta ja sitten oli näiden lääkäreiden kanta. No niin, sitä tarvitsee avata sen enempää, mutta se on esimerkki siitä, että me ei saada näitä juttuja aikaiseksi. Ja nyt tietenkin vaikka tämä nykyinen hallitus, niin se vahinko ehti jo tapahtua sen maasta poistumisveron suhteen. Ei se kato, jos sä sanot perheyrittäjille, että te olette verovälttelijöitä. Niin eihän ne sitä niin kuin rankaisematta ohita. Siinä on mennyt miljardeja euroja. Mistä mä tiedän? No siis ilman, että kukaan on rikkonut pankkisalaisuutta, niin aika monen kanssa on tullut juteltua, aika monen pankkirin kanssa on tullut juteltua. Ja siis jos sä niin kuin sanot, että te olette verovälttelijöitä, niin ei se ehkä ollut kauhean hyvä viesti. Varsinkaan, kun sitä laki ei saanut sitten läpi. Toki... Siitä laista ajateltiin, että sen tuotto olisi 35 miljoonaa. Suhteessa siihen, kuinka paljon on menetetty. Siis tietysti, kun siinä on mennyt miljardeja. Ja niiden tuotto, siis verotuotto, niin se on menetetty. Se on niin kuin mä totesin, ne ei ole kauhean hyviä matematiikassa, eikä niin kuin systeemisessä ajattelussa. Nämä toissijaiset seuraamukset ei ole aina ihan hanskassa. Mutta anyway, mun veikkaus on, että seuraava hallitus... rallattaa vähän tähän samaan tyyliin. Et varmaan tulee joku Italian valtiotalouden kriisi ja sitä sitten maasutetaan ja maksetaan niitä ja sitten tulee joku mahdollista vaikka, että sota eskaloituu, ehkä Putin onnistuu siinä isommassa liikekannalle panossa ja en mä jaksa uskoa, että täällä olisi vielä semmoinen tunnelma, että tajuttaisiin, että emme oikeasti voida vastuullisesti elää yli varojemme. Mä luulen, että ei löydy sitä rohkeata ihmistä. Ja sit edessä on niinku järkyttävästi suuremmat mittatappiot. Nythän meillä kyllä vahingossa syntyy tämmöinen sisäinen devalvaatio, huomasitko? Tosiasiassa palkankorotustaso jäi vähän alle sen noiden kilpailijamaiden. Me ollaan tehty epähuomiossa ensimmäistä kertaa historiassa sisäinen devalvaatio. Koska aikaisemmin on tämmöinen saatu aikaiseksi. Ja se onnistui vain sen takia, että kaikki ymmärsi pitää turpansa kiinni. Kukaan ei kirjoittanut sitä sanaa edes someen. Meillä oli tämmöinen piiri ihmisiä, jossa sovittiin, että ei puhuta sisäisestä devalvaatiosta niin kuin kierros ohi, koska ne epähuomioissa teki semmoisen. Meillä on niin kuin saumat siinä. Mutta kyllä mä tämmöisen asian sanoin, että sitten se seuraava valtiopäiväkausi, seuraava eduskunta, jossa istuu... Tere! Ja no sä nyt et pääse niitä asioita muuttamaan, etkä sanelee, mutta sä oot siellä niinku keräämässä luottamuspääomaa ja verkostoja ja niin poispäin. Jos vaikka sitä käytetään siihen, että kasvatetaan semmoista selkärankaa, että sit kun se oikea kriisi iskee, niin sit pystytään vastaamaan. Mä en enää katso, että Suomi on niin kuin varsinaisten Pohjoismaiden kyydissä.
meillä on niin, tämä on niin semmoista vetelää ja se vaatimustaso ja vastuu. Mä muistan, kun Tanskassa havahduttiin siihen, että täällähän on nuorisotyöttömyysongelma, niin ne sanoivat, että ei saatana käy. Että eihän mikään ole niin kauheata kuin nuorisotyöttömyys. Islannissa oli 20, vähän runsas 20 vuotta sitten, niin oli maailman huonoimmin voiva nuoriso. Siis maailman huonoimmin voiva nuoriso, siis eniten väkivaltaa ja rikollisuutta ja päihdeongelmia ja syrjäytyneisyyttä. Ja sitten ne päätti Islannissa, kun on viikinkejä, ne sanoi, että ei saatana käy. Mä ei perkele hyväksytä mitään tällaista. Että meillä on niin kuin maailman huonoimmin voiva nuoriso. Nyt se on maailman parhaiten voiva nuoriso. Ja ne on tosi tunnettuja ne lääkkeet. Saksassa, mä muistan, kun Jorma Ollila sanoi mulle, mä en ymmärtänyt silloin, että hän viittasi ottomaaniin. Se viittaus Saksa on Euroopan sairasmies, niin se on peräisin ottomaani viittauksesta. Jos mennään niin oikeasti, mistä tuli, mutta ei se mitään. Niin Ollila sanoi, että Saksa on Euroopan sairasmies. Ja niin se silloin olikin. Mutta sitten ne sopii, että työllisyys on tärkeää ja osallisuusyhteiskunta on tärkeää ja nuorisotyöttömyys ei käy. Jos te katsotte, miten... Kun monta kertaa ihmetellään, että miten se Sveitsi pärjää niin hyvin, moni ajattelee, että se johtuu siitä, että niillä on kultaa, natsikultaa, ja sen takia ne pärjää, ne on natsikultaa. No ei se sitä selitä, eikä selitä pankkijärjestelmä, tai niiden, niin kuin, onhan niin siis se finanssiteollisuus on iso, mutta ei sekään. Sveitsin salaisuus, niin kuin Saksaa puhuvissa maissa, salaisuus on perheyritysmäinen konepajateollisuus. Se on se selittävä tekijä sille, se moottori on konepajateollisuus siellä. No miten se taas toimii? No siellä on tämmöinen systeemi, että tosi nuorena nähdään, että tämä kaveri, Hans, ei ole lukupoikia. Siis ei tartu koulun tieto häneen, mutta tykkää tehdä käsillään. Ja sitten on taas niitä, joille siis nämä korkean tason käsitteelliset, tämä abstraktiotouhu sujuu. Niin kun Hansille ei koulu maistu, niin se pannaan oppisopimukseen. Sitten se pahin murrosikä menee ohi. Ja Hans huomaa, että hän pärjää täällä duunarina ja hän ottaa vastuuta, hän on tiimivetäjä ja nyt hän vastaa jo tästä ja tästä tuotannosta ja hän pystyy kokonaista niin kuin yhtä laajaksi paisunutta niin kuin vaikka teollisuushallia johtaa. Ja sitten käy siltä vaan, että jossakin vaiheessa Hansille sanotaan, että kuule, sä oot aika hyvä työssäsi, mutta kun sulla jäi ne koulut kesken, niin voisitko tehdä puolipäiväistä työpäivää ja sitten mennä sinne kouluun, että täydennetään se, mikä jäi kesken, eikö niin? No mihin tämä päätyy? Hans ostaa vanhalta isännältä tämän konepajayrityksen. Se rahoitetaan. Nyt Hans on kapitalisti. Mutta ei se näyttänyt siltä silloin, kun Hans ei oppinut oikein laskemaan ja lukemaan. Tajuteko tämän idiksen? Oppisopimusjärjestelmä. Meillä asioita puhutaan semmoisella niin kuin ihmeen korkean, semmoisella niin kuin helvetillisellä abstraktiotasolla. Että ei niin kuin oikein tajuta. Ei se, että me pidennämme sitä... oppisopimusvelvollisuutta. Jos ei se lapsi halua käydä koulua, se on ihan sama, täytyykö sen luusi. Ei se vaan käy siellä. Ymmärrättekö te? Ei käy. Voitaisiin laittaa se vaikka 12 vuoteen. Tai 15. Se ei muuta sitä tosiasiaa, kun sä et osaa motivoida sitä. Mutta missä ne on hyviä? Te tiedätte tämän 10 tunnin tyhmä käsitteen. Oletteko kuullut? 10 tunnin tyhmä. Okei. Meillä on, olkoon se nyt vaikka poika, kun meillä on se 140 000 ihmistä, toki siellä joukossa on nykyisin paljon myöskin näitä XX-ihmisiä, niin on XY-ihmiset on enemmistö, mutta XX on kasvattanut osuuttaa kovasti. 140 000 ihmistä, jotka ei ole työssä eikä opiskelemassa. Ne on kadonnut. 10 tunnin tyhmä tarkoittaa semmoista yksinkertaista ilmiötä, että olkoon se tässä tarinassa nyt sitten poika, se ei oikein tajua, mitä helvettiä siellä puhutaan siellä koulussa. Se on niin kuin kaiken aikaa pihalla. Ja hän oppii itse ajattelemaan itsestä, että hän on tyhmä. Hänen kaverit ajattelee, että on tyhmä. Ja vähän ehkä opettajatkin saattavat pahimmassa tapauksessa siementää tämmöistä asennetta. Mutta se sama kundi, kun se koulupäivä ohi, kun se menee himaan, ja se on saanut faijaltaan ryövättyä oman käyttöön, niin mitä hän tekee, niin hän pystyy purkamaan semmoisen 125-kuutioisen kevytmoottoripyörän kirjaimellisesti tuhansia eri osiin ja puhdistaa niitä osia ja virittää ja korvata ja tehdä vähän laittomiakin virityksiä. Sitten hän pystyy kasaamaan se uudestaan, niin että se toimii paremmin kuin kaupasta tuodessa. Eli onko tämä ihminen tyhmä? Ei tietenkään ole.
Hänellä on mekaanista nerokkuutta. Hän ei vaan ymmärrä, miksi niitä yhdyssanoja tarvitsee tankata. Tai miksi tarvitsee opiskella hänen tapauksessaan, no nyt tämä on kuvitteellinen tarina, mutta vaikka ruotsia tai jotain semmoista, tai prosentti ja prosenttiyksikkö, ihan vitu sama. No ei se oikeasti ole ihan vitu sama, mutta hänelle se saattaa, te tajuutte tämän idiksen. Eli meillä on niin kuin hyvä tarkoittava systeemi, siellä on niin kuin hyviä tämmöisiä aikeita, mutta kun ne kaikki johdetaan sieltä rakenteesta käsin, ja tässä kokoomus on täysin rinnoin mukana. Ei tämä sote-juttu voi onnistua. Mitenkään. Miksi? Kun ei sitä ole johdettu ihmisten arjesta käsin. Se on johdettu rakenteesta käsin. Se on johdettu sieltä valtarakenteesta ja organisoitumisesta ja näistä valtaintresseistä käsin. Sillä ei ole lumiukon mahdollisuuksia helvetissä onnistua. Ihan sama mitä esimerkiksi, no kuka nyt vaikka sanookin, niin vieläkin on ihmiset, jotka uskoo, että se onnistuu. Ja sitten kun vielä tämmöinen pikku juttu, että ei ole tietojärjestelmiä ja mites palkanmaksu? Se on ilmeisesti, siellä ei ilmeisesti Sarastia ollut mukana. onko ihmiset saanut palkkansa nyt, kun se on pyrähtynyt käyntiin? No niin, hyvä. Toivottavasti mahdollisimman suuri osa ja oikein vielä. Pelkään pahoin, että tämänhetkisestä puhkumisesta huolimatta, niin ensi valtiopäiväkausi on sama valheen jatkamista. Mulle ei riitä luotto siihen, että te pystytte tekemään sen vastuullisen työn, ennen kuin ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Kato, kun tämä on takituksen ajatus, että epäselvyyksistä puhuminen on niin kuin väestön enemmistölle erityisen herkullista kuultava. Ne halukkaasti kuuntelee tämmöisiä epäselvyyksiä, josta he heijastaa omia tunteita. No ääriesimerkki on vaikka Trump. Kun jos te siis olette koskaan kuunnellut, mitä Donald Trump sanoo, niin kuin oikeasti, tai olette vaikka seurannut Trumpin puheiden litterointia, niin se ei ole kauhean eksaktia kieltä. Ja siellä ei ole mitenkään pitkälle vietyä esimerkkejä tai edes periaatteita. Ne on huomattavan epäselviä, diffuuseja, tämmöisiä sumuisia juttuja, mutta se väki, joka ei muuten itsekään ajattele kauhean kirkkaasti tai pysty niin kuin abstrahoimaan vaikeita asioita eikä hallitse kompleksiteettia, niin ne löytää sieltä omat tunteensa. Nyt meillä on meidän yhteiskunnallisessa puheessa, kun meillä on tätä hyvinvointipuhetta ja tulevaisuusinvestointipuhetta, niin meillä on vähän tämmöistä samantyyppistä, että mitä sillä tarkoitetaan. Mä viimeisen kerran elämässäni ajoin A2 iltaan, nyt sitä ohjelmaakaan ei enää ole, mutta siis viimeinen kerta elämässäni, kun menimme tuonne Tohloppiin, A2-ilta. Ja sitten kun me tulimme sieltä Elina silloisen Lepomäen nykyisen Valtosen kanssa pois, niin teimme molemmat tämmöisen pyhän valan, että ei koskaan enää Tampereelle ajankohtaisohjelmaa. Tosin paha pelkää, että Elina on joutunut sen rikkomaan, mutta mä oon pysynyt siis päätöksessäni. Ja matkalla sinne niin oli tämmöinen, Elinalta tuli tämmöinen lause, ohikiitävä virke. Oli kysymys siis tuloerojen supistamisesta ja oli kysymys tehokkaimmista tulonsiirroista. Niin Elina sanoi tämmöisen virkkeen, että jos sallitaan palkkaerojen kasvu pienissä palkoissa, niin tuloerot alkavat supistua. Jos sallitaan palkkaerojen kasvu pienissä palkoissa, niin tuloerot alkavat supistua. No sitten mä kuulin sen lauseen ja mä tajusin, että okei, tästä tulee mun litmustesti tai Turingin testi tai tämmöinen niin kuin, tällä mä testaan, että onko ihmisellä mitään tajua yhteiskunnan tulovirroista ja miten tulonmuodostus tapahtuu ja miten mitkä on tehokkaita tulonsiirtoja. Mä en tiedä, tiesittekö, mutta siis nouseva palkkasumma on tehokas tulonsiirto, vaikka sitä verotetaan niin aggressiivisesti verrattuna vaikka sosiaalietuuksiin. No sit mä oon sanonut sen aika monelle, siis ihan valtioneuvoston jäsenelle ja mä oon sanonut sen ministereille ja sitten näille
pundiiteille, jotka tuolla Twitterissä riehuu, niin mä aina katson sitä ilmettä, että kuinka niin kuin tyhjää lyö ja sitten miten. Mä sanoin, että joo, jos sallitaan palkkaerojen kasvu pienissä palkoissa, niin tuloerot alkaa supistua. Perustele tämä. Sitten mä huomaan, että jumalauta, ne ei pysty. Ne ei saatana pysty. Sitten mä autan. Mä kysyn, että kumpi draivaa tuloerojen repeämistä enemmän, syrjäytyminen ja köyhyys vai Ilkka Paanasen Supercell-osingot? Kumpi aiheuttaa niin kuin rajumman Gini-kertoimen muutoksen? Ilkka Paanasen osingot tai Björn Wahlroosin osingot vai syrjäytyminen? Köyhyys. Et kumpi on niin kuin mittaluokaltaan niin kuin isompi tuloeroja synnyttävä juttu? Tai että yritetään tämmöistä juttua, että nousevatko ihmisen tulot nopeammin työelämässä kuin sosiaalietuuksien kautta? Okei, tästä on nykyisin yksi poikkeus, on eläkkeet. Jesus, mikä palkankorotus. Huomasitteko? Kukuu! Teillä ei muuten siis näillä suurilla ikäluokilla, näillä kiljusilla, ei mitään häpyä. Sori, ei mitään häpyä. Sitten kun me olemme maksaneet ne eläkkeet, vitut ootte. Mahdotko tietää, kuka ne eläkkeet maksaa? Niin kuin, että älä nyt viitti. Joo. Teivainen. Ei mennä siihen. Mä testaan tämmöisiä lauseita tästä, että mistä rahat tulee ja niin poispäin. Yksi ongelma on se, että aika murheellista on todistaa semmoista faktaa, että jos ei ymmärrä, miten yhteiskunta sitä niin kuin tuloa kerryttää ja mistä vauraus syntyy. Ja siis se on tämmöisiä myyttejä, että esimerkiksi, että menestys yrityselämässä ei olisi pienipalkkaisen etu, tai jopa semmoisen, joka ei ole työelämässä ollenkaan mukana. Minun yritykseni on solminut, siis pelkkä Trainers House on solminut 3000 työsopimusta, verojalanjälki pitkälle yli 200 miljoonaa. Ja sitten kun me ollaan seurattu, kun ei ihmiset meille kaikki jää tietenkään, ne kaikki meiltä jäädään kyllä jo nykyisin eläkkeellekin, mutta ei kaikki meiltä eläkkeelle jää. Me seurataan sitten näiden ihmisten niin kuin palkkasumman kasvua, kun on lähtenyt meiltä pois, niin me tajuamme, että me ollaan niin kuin yleishyödyllinen toimija tässä maailmassa. Kyllä se näin on, että hyvin menestyvä yritystoiminta, se tase, mistä me suomalaiset nyt tietenkin lastaamme sitä velalla, mutta se varallisuus, mitä Suomeen on kertynyt, joka toki on vielä, kansallisvarallisuus on valtavasti suurempi kuin tietenkään siis tämä velkasumma. Meillä on, en mä nyt sitä kiistä, etteikö meillä ole siis taseen näkökulmasta mahdollisuus vielä velkaantua, ainut vaan, että kassaviran näkökulmasta se alkaa olla hyvin moraalitonta ja kyseenalaista. Mutta sen taseen, mistä ihmisten hyvinvointi on ammennettu, sen on maksanut kasvavat yritykset, siis kasvuyritykset. Ja siellä hyvin usein on ollut myöskin valtioyhtiöitä, en kiistä sitä. Mutta se on pienempi osuus kuin nämä yrittäjävetoiset yritykset. Tai jos ajatellaan vaikka yksinyrittäjiä tai elinkeinonharjoittajia, niin se vasta antelias porukka onkin. Varsinkin tämän uuden eläkeuudistuksen jälkeen. Se on muuten jännä sakki, kun siitä ei kukaan välitä. Nyt oikeasti. Tässä on toinen moite kokoomukselle. Se EK-juttu on houkuttanut enemmän kuin yrittäjien, pienten yrittäjien juttu. Sori nyt vaan. Vähän ehkä olisi niitä pieniä. Silloin tämmöinen, kynähän Jussi Pesoset pärjää, tiettikö? Ne on vähän saatana hyviä työssä. Ne vaan kato pärjää. Mutta sitten on paljon niitä pieniä, jotka siis on irtisanotu sosiaaliturvastaan ja sit maksaa muiden sosiaaliturvaa ja se on tosi hankalaa. Ja sitten jos niillä, niin ne joskus niin kuin yrittää palkata yhden tai kaksi ihmistä ja se on aika raskasta. Niin mä ehkä soisin heille vähän enemmän sitä hyvää. Anyway, jotain kohottavaa lopuksi. Ai ai ai. Mä palautan tämän rohkeuteen. Me ollaan nyt
tällä hetkellä istuvankin hallituksen aikana, mutta myös edellisten hallitusten aikana, niin Suomessa on tämmöinen erikoinen ilmiö, että esimerkiksi pelätään hallituksen kaatumista enemmän kuin sitä lehmänkauppaa, jolla ostetaan sen hallituksen selviäminen yli sen kertaisesta hallituskriisistä. Että tietenkin sen Sipilän olisi pitänyt kaataa se aikaisemmin kuin ihan loppumetreillä, ja Marinin olisi pitänyt kaataa muutaman kerran, ja hänhän vaan on opettanut keskustalle, että ei niihin voi luottaa. Siis se on se, eikö niin, tämmöinen moral hazard, mikä siitä tulee, että kun sä et oikeasti katso sitä bluffia, niin sitten käy näin. Seneca, suuri stoalainen Seneca, eli valtiomiehen elämää ja sitten oli menestynyt yrittäjä ja oli jo vetäytynyt eläkkeelle ihan jonnekin muualle Sisiliaan, kauas Roomasta. Ja hänellä oli semmoinen ajatus, että täällä hän viljelee olivipuita, kunnes sitten hän saa kuolla rauhassa, mutta Senecan elämää kohtasi semmoinen kirous, että hänet pakotettiin keisari Neeron tämmöiseksi kotiopettajaksi. Vähän samalla tavalla kuin Aristoteles pakotettiin Aleksanterin myöhemmin suuren kotiopettajaksi, niin samalla tavalla se kiskottiin se Seneca sieltä. Ja Seneca teki siis kaikkensa, kun hän sai sen keisari Neeron tosi nuorena käsiinsä, hän teki kaikkensa, että siitä Neerosta olisi voinut tulla tämmöinen ehkä valistunut yksivaltias, tai ainakin se hänessä oleva tuhovoima ei olisi, mikä oli ihan ilmeistä, siis että se on hullu, että se ei olisi ollut niin murskaavaa kuin se sitten lopulta oli. Mutta se päättyi niin, että se Seneca määrättiin tekemään itsemurha, ja se ei onnistunut se Nero-projekti. Tunnetun historian jääneiden niin kuin todisteiden valossa. Mutta haluan puhua niin kuin loppuun rohkeudesta, koska Seneca ymmärsi tämän rohkeuden merkityksen, varsinkin poliittisen rohkeuden merkityksen. Ja kaikki nämä historiaan jääneet poliittiset johtajat, ne on tunnettu siitä, että he ovat olleet äärimmäisen epäsuosittuja, kuten Churchill tai ensimmäinen Roosevelt ja niin poispäin. Äärimmäisen epäsuosittuja. De Gaulle, tätä kohtaa siis oli, mä en muista kuinka monta, 13 attentaattiyritystä ja niin poispäin. Niin Seneca kirjoitti näytelmän, hän ei voinut kirjoittaa sitä asiaa suoraan, mutta hän laittoi Herkuleen suuhun näytelmä Herkuleksesta. Ja hän halusi puhua siitä, mitä on poliittinen rohkeus, koska sitä totisesti tarvitaan. Niin siellä Herkuleksen suussa on Senecan ajatus, vähän ennen kuin Seneca joutui tekemään sen itsemurhan, mutta hän jätti jälkipolvelleen tämmöisen ajatuksen, että jos he voivat pakottaa sinua, olet unohtanut kuinka kuolla. Et jos sun periaatteet ja arvot on tämmöistä opportunistista valuuttaa, jolla sä jonkun sen hetkisen aseman tai seuraavan vihreän oksan, että sä pelaat itsellesi vähän helpompaa lähitulevaisuutta, niin silloin sä oot pettänyt sen tehtävä, sä oot unohtanut kuinka kuolla. Sitten jos sä avaat niitä historiankirjoja, sä katsot, että mitä ne, jotka ovat jääneet historiaan, niin epäsuosittuja, ovat joskus tehneet, ja usein ovat tehneet poliittisia itsemurhia, monta kertaa selvinnyt niistä, mutta ennen kaikkea saivat sen tehtävän tehtyä, mitä varten siihen hommaan menivät, ja toivon tällaista rohkeutta tietenkin. No, toivon siis koko poliittiselle kentälle, mutta erityisesti kokoomukselle, jonka rohkeudesta mä oon ollut vähän kallella kypärin sitten 90-luvun lopun, niin ei muuta kuin kasvatatte itsellenne selkärangan. Kiitos. Pitikö meidän jutella jotain? Otan mä kysymyksiä, koska moni ajatus saattoi jäädä vähän ohuen perusteluvaraan. Ole hyvä. Mistä luulet, että haluttomuus korjata näitä asioita sitten johtuu? Niin, mistä johtuu, että haluttomuus korjata? Niin mäkin uskon, että osaamista löytyy. Multa on aika, mä vastaan sun kysymykseen, mä kerron alustavan tämmöisen taustan. Multa on kysytty siis noin 25 vuotta, että voisinko mä asettua ehdolle tai miksi mä en mene politiikkaan. Sitten mä aina sanon, että politiikka on ammatti,
johon täytyy opiskella. Se on siis ammatti, johon täytyy siis perehtymällä ja aika ankaraa työtä tekemällä valmentaa itsensä. Ja minulla ei ole sitä luonnetta eikä sitä taustaa, että mä pystyisin siihen. Ja mä olen sun kanssa samaa mieltä, ystävä, että kyllä siellä on sitä ymmärrystä. Ja sitten kun mä aika paljon oon jutellut niin vasemmiston keskustan kuin oikeiston edustajien kanssa, kyllä ne suurin piirtein ymmärtää näitä asioita. Siellä on muutama tämmöinen ihan siis umpimellinen ideologia, joka niinku, ne elää ihan omissa maailmoissaan. Se on totta. Et ei vaan niinku tajua, vaikkapa sana raha, kun sä kuulet jotain, mikä liittyy rahaan, niin tulee oikosulkuja. Ne on näitä, jotka uskoo näihin MMT. MMT. Mutta vastaus, miksi eivät korjaa? Tähän aikaan liittyy tämmöinen epäterve feelgoodismi ja hedonismi ja tämmöinen niinku hyvin narsistinen, poseeraava tapa tehdä. Mä muistan elävästi, kun sain hyvien pahojen rumien kautta seurata mutta riittävän läheltä sain seurata Esko Ahon ja Iiro Viinasen työtä, niin näillä oli erilainen suhde oman kutsumuksensa kuin nykypoliitikoilla. Mä oon pahoillani. Nämä nykypoliitikot, niin ne tietenkin petaa sitä vihreätä oksaa ja siitä on tullut niin selkeästi elinkeino siitä työstä, että mutta mä luulen, että mä jotenkin ajattelin, että tämä korona ja sitten tämä Ukrainan kriisi, mä kuvittelin, että se niinku herättää ihmiset vastuuseen. Mutta, ja ehkä herättääkin. Toki siellä on tämmöisiä, siis siellä on todella kummallisia juttuja, nämä hiilinielut ja nämä. Nyt en ole ihan vielä täysin perillä, että mitä kaikkea tämä tulee oikeasti tarkoittaa, nämä pakkoremotit. Mutta mä vähän pelkään, että Suomen omakotikannassa niin se tulee olemaan osalle ihmisistä, kun katsoo, että mitä heidän niinku. Katsokaa, kansallisvarallisuudesta 51% liittyy rakennuksiin, 20% niin kuin kaupallisiin kiinteistöihin, 31% näihin ihmisten koteihin ja kaikkia rakennettu infra on 72%. Nämä tehtaat on 9%, metsät on 7% ja ne on kaikki paljon pienempi. Niin mua vaan pelottaa se, että miten niin kuin suomalaisuudessa on tämmöinen taipumus, että me menemme sen niin kuin vallanpitäjän ehdoilla. Ollaanhan me slaaveja tietenkin, siis emme etnografisesti slaaveja, mutta me olemme kulttuurisesti slaaveja. Ja nyt olisi kiva, jos jostakin sieltä kanavoitaisiin semmoista anglosaksista valtiohenkilöosaamista. Tuhannet kiitokset Jari Sarasvuo, kerta kaikkiaan loistavaa paatosta herättää itsessäkin paljon ajatuksia, enkä ole varsinaisesti juurikaan eri mieltä monestakaan asiasta. Annan teille muutaman minuutin hengähdystauon, saadaan tuo projektori takaisin päälle ja sitten jatketaan. Ehkä pystyn Jarin ja Jannen ajatukset jollain tavalla nivomaan tässä vielä yhteen, mutta ihan muutama minuutti, älkää menkö kauas, palataan ihan just. Yes, rakkaat ystävät, on ehkä asetettu lauteille isot saappaat Jari ja Jannen toimesta, mutta tartun haasteeseen ja yritän nokittaa pikkusen. Tässä ruudulla näette nämä mun vaaliteemat, jotka on yritetty pitää yksinkertaisina simppeleinä. Ja erityisesti tämä työllisyys, politiikka, työmarkkinapolitiikka kytkeytyy olennaiselta osalta noihin asioihin, mistä Jari ja Janne just puhuu. Se koskee yrityksiä, se koskee työntekijöitä, se koskee järjestelmämuutoksia ja mä oon tuossa vaalikentillä, kohtaamisten määrä on varmasti alkaa lähennellä 1000, ellei jo yli. Ja jokaiselle mä oon sanonut, että nyt Suomi on semmoisessa tilanteessa, että asiat muuttuu väistämättä. Se muutos tapahtuu joko hyvällä tai se tapahtuu pahalla. Ja nyt me saadaan ihan itse valita, että kummalla tavalla se tapahtuu. Jari puhui tuossa yrityselämän, kansantalouden, julkisen talouden kyykystä. Me valitaan näissäkin vaaleissa, että kuinka syvälle kyykkyyn painutaan vai päästäänkö pikkusen pienemmällä polvien notkahduksella. Ja mun ajatuksena on se, että
No, näillä kolmella teemalla, mutta myös monella muulla isolla muutoksella, niin saadaan se kyykky pysymään mahdollisimman pienenä. Ensimmäisenä asiana, mulla on neljä asiaa, joista mä aion puhua. Käydään nämä kolme nopsaa läpi ja sitten se viimeinen yhteenveto. Mut kun työtä tarvitaan lisää, kokoomuksen tämmöinen klassinen one-lineri on, että kaikki hyvinvointi syntyy työstä. Ja se on ihan tismalleen ja tasan tarkkaan totta. Ja sen takia meidän täytyy työmarkkinapolitiikassa, työllisyyspolitiikassa pohtia sitä, millä tavoin yhä useampi suomalainen saadaan duuniin. Lyhkäisesti nämä kevennetään työn verottamista, henkilökohtainen konkurssi mahdolliseksi. Liittyy ei pelkästään työntekijöihin ja yrittäjiin ja yrityksiin, mutta myös ihan tavallisiin sukan kuluttajiin, oli sitten työtön, pienituloinen, osa-aikainen, mitä tahansa. Kaikki hyötyy siitä, että työn verottaminen on mahdollisimman pientä ja ettei ihmisiä roikoteta löysässä hirressä tai tuomita pitkäaikaistyöttömyyteen, pitkäaikaiseen tämmöiseen lainajärjestelyyn, josta ei ole mahdollista päästä pois. Meillä on lukemattomia tarinoita aina 90-luvulta asti siitä, kuinka yrittäjät, jotka epäonnistu omassa bisneksessään, ihmiset, jotka oli taannut väärien ihmisten asuntolainoja ja niin edespäin, on niistä hetkistä asti joutunut siihen kurimukseen ja ollut siinä kurimuksessa, josta ei meinaa päästä pois, koska tämmöinen järjestelmä on niin pielessä. Minkälaista ihmiselämien hukkaan heittämistä on se, että ihmiset on joutunut 40 vuotta sitkumaan minimitoimeentulolla ja maksamaan siitä vielä maksuja perintäyhtiölle esimerkiksi. Toinen asia, korvataan perintö- ja lahjavero luovutusvoittoverolla, kansankielisemmin perintöveron poisto. Tästä tehtiin ajatuspaja Liberassa silloin, kun oli siellä sisältöjohtajana, niin raportti 2019 on saanut aika paljon hyvää palautetta. Ja tämän muutoksen ajatus on lopulta se, että Suomeen saataisiin generoitua enemmän varallisuutta, enemmän ylisukupolvista varallisuutta, enemmän investointipääomia, ettei meidän yrityksiä, pieniä ja keskisuuria yrityksiä, ajettaisi alas tai myytäisi ulkomaille sen takia, että joudutaan vaihtamaan vetäjää jossain vaiheessa. Ja sitten poistetaan irtisanomissuoja sekä TESin yleissitovuus. Ja tämä liittyy isompaan kokonaisuuteen. Tämä kuulostaa tässä AY-demaroinnin luvatussa maassa kylmäsydämiseltä ja radikaalilta ja kaikkea muuta. Mutta malttakaa kuunnella pieni hetki, mä selitän mistä on kyse. Ensimmäisenä, tässä on perheettömän palkansaajan marginaaliveroasteet Suomessa ja Virossa neljällä eri vuosipalkalla. 30, 47, 72 ja 152 000. Puhutaan työn kannustimista. Kuinka paljon keskituloisella suomalaisella on järkeä ja intoa lähteä tekemään ylimääräinen työtunti, kun siitä ylimääräisestä eurosta niistetään 48 senttiä päältä pois? Aika huono diili. Ja mä tunnen aika paljon oman työurani varrelta korkeakoulutettua porukkaa, rakennusalan porukkaa, asentajia, rakennussiivoojia, poraareita, projektipäälliköitä, suunnittelijoita, myyjiä, niin edespäin, niin edespäin. Suorittavalla puolella on vielä jotain kannustimia, koska on tiettyjä näitä ylityökorvauksia, joiden puristuksessa tai joiden kannustamana kannattaa käydä duunissa, mutta sehän tarkoittaa vain sitä, että jää enemmän käteen. Toimihenkilöpuolella, kun kysyy ystäviltä, oli ne sitten projektipäälliköitä tai mitä tahansa, että kuinka paljon he on intoutunut tekemään ylitöitä, niin eipä kukaan. Kaikki sanoo, että mieluummin seuraavassa palkankorotusneuvottelussa niin mä katson, että pystyisinkö mä ottaan puoli päivää viikossa pois mun työajasta. Katastrofaalinen tilanne Suomen pitkän aikavälin ja lyhyen ja keskipitkänkin aikavälin kehityksen. Vertailukohtana Viro 21,3% tasaveroprosentti ja marginaalivero huitelee myös siellä. Siihen on ihan hyvä syy olemassa, miksi Virossa varallisuus kehittyy. Miksi maa on nousemassa niin nopeasti jaloilleen siitä reilu 30 vuotta sitten takaperin tapahtuneesta Neuvostoliiton ikeestä nousemisesta? Viro ajettiin maan tasalle henkisesti ja taloudellisesti Neuvostoliiton miehityksen aikana, ja siitä kaikesta huolimatta, että se oli aivan säpäleenä se koko valtio, niin he on pystynyt 30 vuodessa hyppäämään, tekemään tämmöisen varallisuusloikan. Ja kun me verrataan sitä tähän Suomen kehitykseen, niin Viro ikävä kyllä tulee pyyhkäisen meistä seuraavan 10 vuoden aikana ohi.
jos he saa pitää näitä hyviä hallituksia, hyviä poliitikkoja siellä vallassa, mitä heillä on, ja jos meillä jatkaa nämä huonot poliitikot, mitä meillä täällä on. 40 vuotta sosialismin tuhoama maa pyyhkäisee entisestä hyvinvointivaltiosta ohi. Ei mielestäni semmoinen skenaario, jota toivos. Mutta pikkunen koukkaus takaisin perintö- ja lahjaverotuksen poistamiseen. Monesti kuulee puhuttavan siitä, että joskus aikanaan perintö- ja lahjaveron kertymä oli 500 miljoonaa. Nyt se on karkeasti ehkä 800 miljoonaa. Aina puhutaan siitä, että tai se kritiikki on, että no mitä sitten tapahtuu, jos 800 miljoonaa niistetään verotuloja pois. Tämän reformin ajatus ei ole niistää verotuloja pois yhtään mistään, vaan muuttaa verojärjestelmä palkitsevammaksi. Semmoiseksi, että se säilyttää varallisuutta Suomessa, semmoista, että se kannattaa yrittää Suomessa, ja semmoista, että saadaan ylisukupolvista vaurautta sukupolvelta toiselle täällä Suomessa, jotta meistäkin tulee semmoinen valtio, jossa on, ihmiset on entistä itsenäisempiä taloudellisesti. Ettei täällä olla koko ajan valtion almujen varassa. 70% suomalaisista saa nettona tulonsiirtoja. 70% suomalaisista osittain tai kokonaan elää sillä, että joku toinen käy duunissa ja maksaa veroina niitä tulonsiirtoja. Äärimmäisen huonot kannustimet. Tässä on luovutusvoittoveron tuoton kasvu taulukkona, ja tämän, en lähde selittämään tätä sen enempää auki kuin demonstroidakseni sen, että tämä uudistus voi olla veroneutraali riippuen siitä, mihin me asetetaan perinnön tai lahjaveron arvonnousuprosentti, miten siis tuo omaisuuksien arvo on kehittynyt ja kuinka paljon myytävä osuus on tai kuinka paljon sen perinnön myytävän tai perittävän perinnön arvostus on. Tämän uudistuksen keskiössä on se, että nyt tällä hetkellä kun perintöjä jätetään, niin joka kerta maksetaan tietty määrä perintöveroa, kiinteitä prosentteja riippuen siitä, kuinka paljon absoluuttista omaisuutta siirtyy sukupolvelta toiselle. Ja luovutusvoittoveron ajatus on se, että vasta luovutusvoitoista maksetaan. Eli jos vaikkapa pienyritys tai PK-yritys tekee sukupolvenvaihdoksen, niin vasta siinä vaiheessa, kun sieltä yrityksestä aletaan ottaa rahaa ulos, ruvetaan maksamaan sitä luovutusvoittoa. Sama homma toimii yksityishenkilöillä, kun perit lahjaksi vaikkapa kotitaloosi vanhemmiltasi. Niin tänä päivänä sä joudut maksamaan siitä jonkinlaisen keinotekoisen arvonmäärityksen myötä mahdollisesti jonkin määrän veroa. Tässä järjestelmässä sä maksat veroa vasta sitten, kun sä myyt sen talon. Ja silloin verotus pohjautuu ja perustuu myös aitoon veronmaksukykyyn, toisin kuin se tällä hetkellä perustuu. Metsäomaisuudet, yritysvarallisuus, osakemyynnit tai osakevarallisuus ja niin edespäin, niin edespäin. Tämä uudistus mahdollistaisi sen, että suomalaiset olisi 20-30 vuoden päästä samalla tavalla merkittävästi vauraampia kuin esimerkiksi virolaiset, tanskalaiset, ruottalaiset on ollut. Me ollaan superköyhä maa verrattuna siihen, että meillä täällä puhutaan hyvinvointivaltiosta. No, tämäpä se jää nyt sitten aika pieneksi, mutta lyhkäisesti. Työnteon kannustimista ja siitä, miten meidän työmarkkinajärjestelmää on tärkeää muuttaa. Janne puhuu paljon tästä asiasta, Jari kanssa sivusi sitä, mutta tämä malli on Flexicurity-malli, Tanskasta. Käytin tuossa Suomen yrittäjien sponssaamana tutustumassa Tanskassa tähän malliin paikallisessa työ- ja elinkeinoministeriössä. Ja tämä malli luotiin 90-luvun laman mainingeissa, kun Tanskassa porukka tajusi, että me ei pärjätä. Hyvinvointiyhteiskuntaa, valtion ydinpalveluita ja muuta kaikkea hyvää, mitä meillä täällä on, ei ole varaa yksinkertaisesti ylläpitää, ellei me muuteta meidän työmarkkinajärjestelmää semmoiseksi, että se kannustaa ja mahdollistaa työnteon. Flexicurity-mallin ytimessä on 4 asiaa. Siellä on ansiosidonnainen työttömyysturva, irtisanomissuojan poisto, työehtosopimusten yleissitovuuden poisto ja sitten työvoiman liikkuvuus liittyy tähän merkittävällä tavalla. Ja mitä meillähän on siis näistä ydinasioista, anteeksi, ja sitten nuo vahvat työvoimapalvelut. Ja meillä on näistä käytännössä 2. Meillä on isot työvoimapalvelut, Marinin hallitus palkkasi, paljon niitä tuli, 1000 vai 2000 lisää TE-virkailijaa tuli tällä kaudella.
Ja meillä on varsin kattava ansiosidonnainen. Tanskassa se on vähän pidempi, meillä se on liian antelias, koska meillä ei ole yksinkertaisesti varaa siihen. Mutta irtisanomissuoja ja työehtosopimusten yleissitovuuden keventäminen tai kokonaan poistaminen on tämän mallin ytimessä just sen takia, että yrittäjän riski pienenee, kun sulla on mahdollisuus suhdanneheilahteluiden tai minkä tahansa muun syyn takia luopua työntekijästä tai antaa hänelle siis potkut. Mä oon itse tehnyt samantyyppisen työsopimusmallin alaisena töitä Yhdysvalloissa, josta moni suomalainen ajattelee, että se on aivan brutaali viidakko se heikeläinen työmarkkina ja siellä vaan kyykytetään työntekijää niin edespäin. Ei pidä paikkansa. Hyvistä työntekijöistä jokainen yritys pitää takuuvarmasti kiinni. Meillä on laskutavasta riippuen 200-300 000 työtöntä täällä Suomessa ja mä takaan, että tästä maasta löytyy kymmeniä tuhansia yrittäjiä, jotka aivan mielellään palkkaisi vaikka jokaisen näistä työttömistä, jos voitaisiin jollain tavalla taata, että nämä työttömät tuottaa 5-10% tuottoa sille yritykselle. Mutta nyt tämän meidän jäykän työmarkkinajärjestelmän takia yrittäjäriski on merkittävä, palkkausriski on merkittävä, ja just niin kuin Jari sanoi, nämä yhden kusipään päässä konkurssista. Ja se estää yrittäjiä ottamasta sitä riskiä, koska se riski on niin jäätävä, varsinkin PK-yrityksillä tai pienillä perheyrityksillä. Paljon suvun tai perheen omaisuutta on kiinni todennäköisesti yrityksessä. Ja onko sä tyytyväinen siihen ihan hyvään tilanteeseen, mikä sulla on? Sä työllistät itsesi ja vaikka perheenjäseniäs, vai haluatko sä lähteä ottaan jonkun ulkopuolisen kanssa sitä riskiä, että sulla menee kaikki? Ja tämä on se ongelma, ja tanskalaiset ratkaistaan mun mielestä äärimmäisen nerokkaasti, ja yksi tärkeä asia tähän flexicurity-malliin liittyen on se, että se on muuttanut koko tanskalaista yhteiskuntaa, koko tanskalaista kulttuuria ja niiden yhteiskunnan eetosta. Suomessa työntekijät ja suomalaiset yleisesti ottaen pelkää irtisanomista enemmän kuin mitään muuta. Ja tiedän, että se on karmiva kokemus, on yhdessä saanut potkut ja muutama yö meni valvoessa miettiessä, että mitä mä tein väärin, miksi näin. No meidän työmarkkinajärjestelmän takia mun entinen työnantaja ei voinut kertoa mulle, että miksi mä oon saanut potkut. Olipa mukava mennä kotiin ja kertoa uutisia, että näin kävi, mulle ei mitään aavistusta, miksi mulle annettiin kenkään. Aika iso kolaus egolle. Ja ymmärrän hyvin heitä, jotka on saanut potkut ja siitä, minkälaiseen tilanteeseen se johtaa. Mutta Tanskassa on nähty, käytännössä kaksi tanskalaista isoa sukupolvea on jo nähnyt tämän mallin, ja heillä sisäinen kulttuuri on muuttunut sillä tavalla, että siellä ei pelätä niin paljon. Siellä on enemmän avoimia työpaikkoja, nuoret kilpailuttaa työnantajia paljon rohkeammin. Jos sä saat potkut, niin se ei ole niin iso juttu, koska sä tiedät, että avointa duunia on. Moni on jopa siis, tämä tuli siellä työ- ja elinkeinoministeriön vierailulla selväksi, että ihmiset on tyytyväisempiä työelämässä. Sen takia, että he on joko joutunut tai saanut vaihtaa matalammalla kynnyksellä työpaikkaa. Suomessa ei ihmiset uskalla, mä oon nähnyt isossa yrityksessä, kun siellä on niissä pääkonttoreiden nakkisuojissa, on ihmisiä, jotka pelkää kuollakseen kilpailuttaa työnantajaa, koska he ajattelee, että jos he irtisanoutuu ja he tulee irtisanotuksi koeajalla, niin se on sitten siinä. Ja mä jopa ymmärrän tämän yli 55-vuotiaiden kohdalla, koska siellä on tiettyjä muita tämmöisiä kannustimia työnantajille, jotka ei pidä tätä pelikenttää tasaisena. Tämmöisten muutosten myötä koko suomalaisen yhteiskunnan, koko meidän työkulttuurin, ilmapiirin muutos tapahtuisi karkeasti 15-20 vuoden aikana. Ja tämmöistä muutosta on tietenkin poliitikon vaikea myydä, koska poliittinen horisontti kantaa aina 4 vuoden päähän, tyypillisesti. Mutta mä haluan uskoa, että suomalaiset on riittävän fiksuja ymmärtääkseen, että miksi tämmöinen järjestely olisi merkittävästi parempi kuin se jäykkä työmarkkinamalli, josta esimerkiksi Janne tässä puhui. Mikä estää yrittäjiä palkkaamasta itselleen uutta työvoimaa, työntekijöitä kokeilemasta rohkeasti uusia tehtäviä, uusia työnantajia. Moni puhuu siitä, kun mä puhun tästä irtisanomissuojan poistosta, niin sanoo sitten, että no voisiko sitten mut vaan irtisanoa tosta noin vaan. No flexicurity-mallissa homma juoni on se, että siellä on tiettyjä klausuuleja. Raskana olevaa ei saa irtisanoa ja palvelusvuosien mukaan tulee
tulee tuottaa irtisanomisaikaa, joka antaa sitten työntekijälle mahdollisuuden pikkusen järjestellä omia asioitaan, huolimatta siitä, mistä syystä hän on saanut potkut. Näen, että tämmöinen uudistus pitäisi saada aikaiseksi, ja Tanskassa se tehtiin ammattiyhdistysliikkeen ja demareitten aloitteesta ja johdolla. Mulle on edelleen mysteeri, miksi suomalainen vasemmisto, työväenliike on niin, en halua kiroilla tässä nyt hirveästi, mutta perseestä tämän asian suhteen, koska eihän meillä ammattiyhdistysliike aja muiden kuin jäsenmaksujen maksavien asiaa, vaikka heille on annettu tietenkin paljon tämmöistä ulkoparlamentaarista valtaa, joka ylettyy kaikkiin muihinkin työssä käyviin. Ja tavalliselle työntekijälle, niin tästä mallista voi sanoa sen hyvän puolen, että myös se mulkku esimies tai esihenkilö näinä päivinä, niin myös hänet saadaan sieltä firmasta nopeammin ulos tämmöisen mallin myötä. Ja mä väitän, että se parantaa suomalaista työelämää merkittävällä tavalla. Sitten vielä näiden erilaisten reformien kauaskantoisista vaikutuksista. Tässä on työllisyysaste eri maissa vuodesta vähän ennen finanssikriisiä jatkuen tähän päivään asti. Ja jos mä nyt täältä teille lunttaan, niin tuolla on Ruotsi on violetilla, Saksa punaisella, Tanska punaisella, Saksa sinisellä ja Suomi tässä oranssilla. Katsotaan tätä eroa vaikkapa tänne Tanskaan nähen. Anteeksi, kun mä nyt katsoin, että mä valehtelen, että onhan se nyt oikeasti Tanska tuo violetti, koska nuo on niin... Anteeksi, se on ruotti, mutta kuitenkin. Otetaan vaikka Tanska. Punainen viiva. Vuosikausien ajan Suomen finanssikriisin jälkeen Suomen työllisyysaste on laahannut alle 70%. Nyt viime vuosina on päästy tuonne ylös. Valitettavasti työtunnit ei ole lisääntynyt samalla tahilla. Mutta se, mihin mä haluan kiinnittää huomiota, vertailumaihin verrattuna vaikkapa. 2016 huijakoilla Suomen työllisyysaste 68,1%, vertailumaissa 72, 73, 75. Kuinka monta ihmiskohtaloa on tuossa välissä? Tässä välissä montako 10 tai 100 000 suomalaista on, jotka ei ole voinut omalla työllään parantaa omaa elintasoa. Ei ole voinut tienata omalle perheelleen tuloja. Kuinka monta syrjäytynyttä tuolla välissä on näiden kaikkien vuosien saatossa? Kuinka paljon työttömyyden tuomia sosiaalisia ongelmia, syrjäytymistä, päihdeongelmia, mielenterveysongelmia? Kuinka monta lasta on kasvanut pitkäaikaistyöttömien perheessä, jotka on tuonut ne sosiaaliset ongelmat kouluihin? Ne ongelmat, joista me nyt on puhuttu viime aikoina paljon. Tällä työmarkkinapolitiikalla on merkittävästi isommat vaikutukset yhteiskuntaan kuin pelkästään se, että kuinka paljon valtio tekee rahaa, kuinka paljon valtio voi verottaa. Kyse on ihmisten elämistä, kokonaisista elämistä. Minkälainen tuomio on joutua olemaan koko nuoruus ja aikuisikä yhteiskunnasta syrjässä, työttömänä? Mitä se tekee ihmisen itsetunnolle, merkityksellisyyden tunteelle ja niin edespäin? Siksi tämän työllisyysasteen kasvattaminen on vieläkin merkityksellisempää kuin se, paljonko valtio tekee rahaa. Valtion taloutta voidaan sopeuttaa ihan hyvin niillä menoleikkauksilla. Mä nostan hattua liberaalipuolueille, joka on tehnyt sen leikattavaa löytyy listan, joskin en malta olla mainitsematta, että vuonna 2020 tein itse samanlaisen listan tuolla Liberassa ollessani, mutta sillä ei väliä. Mun mielestä on hienoa, että yli puoluerajojen tämmöistä samanlaista ajatusmaailmaa pystytään edistämään, ja sitä leikattavaa ihan oikeasti löytyy. Ja toinen samanlainen, nämä on siis OECD:n tilastoja. Bruttokansantuote per turpa jenkkidollareina. Vertailumaat, OECD:n keskiarvo, Suomi, Saksa ja Ruotti ja Tanska. Te ette näe, kun on näin pienellä. Suomessa 55 tonnia, Tanskassa 65 tonnia.
Paljonko tekee? Meitä on 5,5 miljoonaa Suomessa. $10,000 on tuossa välissä joka vuosi ja tuo väli kasvaa. Se on $55 miljardia bruttokansantuotetta, mitä me hävitään sen takia, että meidän järjestelmät on näin perseestä. $55 miljardia, karkeasti 52-53 miljardia euroa. Hyvinvointia, työpaikkoja, verotuloja, koulutusta, sosiaali- ja terveyshuoltoa, kaikkea sitä, mitä me varmasti kaikki pidetään täällä Suomessa semmoisena tavoiteltavana ja valtion ydintehtävänä. Tämä ero, kun me saataisiin kurottua umpeen järkevillä muutoksilla, työmarkkinareformeilla, julkisen talouden sopeutuksilla, verouudistuksilla, sosiaaliturvauudistuksilla, meillä ei olisi mitään kestävyysvajetta. Meillä ei olisi 11 miljardin euron valtion alijäämä. Meidän suuri osa meidän kunnistakin olisi todennäköisesti kohtuullisen hyvässä kuosissa. Ja tämä on ihan itse aiheutettu ongelma. Ja tämä on se syy, tai yksi niistä monista, mutta ehkäpä yksi tärkeimmistä syistä, miksi mä oon eholla näissäkin vaaleissa. Mutta tämä pitäisi saada nyt sisäistettyä kaikille. Et mistä näissä reformeissa on kyse? Ei työmarkkinareformi, ei irtisanomissuojan poistamisessa tai TESien yleissitovuuden poistamisessa kyse siitä, että päästäisiin kyykyttämään työttömiä. Ei asumistuen asteittaisessa leikkauksessa kysymys siitä, että päästäisiin kyykyttämään köyhimpiä tai opiskelijoita. Miten tämä aina freimataan julkisessa keskustelussa? Kyse on siitä, että yhä useampi suomalainen voisi tulla osaksi yhteiskuntaa, maksaa ne omat kymmenyksensä, tienata itselleen paremman elintason, maksaa lastensa harrastukset, maksaa talolainat, autolainat, käydä välillä jossain ulkomaanreissussa tai lomareissulla mitä tahansa. Ja siinä sivussa ne ihmiset, jotka ei kykene töihin syystä tai toisesta, tai ne vanhukset, joiden hoivaamisesta on ollut nyt paljon puhetta, niin me saataisiin heidät samalla hoidettua kunnialla. Ja samalla me saataisiin tämä maa taloudellisesti jaloille. Tämä on se mun message tässä työmarkkinapolitiikassa ja työllisyysasioissa. Huomaan, että meillä on muutama minuutti vielä jäljellä, joten toivon, että esitätte kysymyksiä, jos semmoisia on tässä sattunut tulemaan. Striimille tiedoksi kysymys oli, että miten osatyökykyiset saadaan osaksi työmarkkinoita. Erittäin hyvä kysymys ja liittyy olennaisesti, hyvin keskeisesti näihin reformeihin. Viime eduskuntavaalien alla, eli 2019 vaalien alla, mä tapasin semmoisen CP-vammaisen miehen, joka oli just valmistumassa tietojenkäsittelyinsinööriksi tai tietojenkäsittelyn maisteriksi. Käytiin aika pitkä keskustelu siitä, minkälaista epätoivoa hän tunsi siitä, että hänellähän siis pää toimi ihan mainiosti. Ei mitään ongelmaa. Hän oli ammattitaitoinen koodari. Hän sanoi, että joka kerta kun hän yrittää soittaa jollekin työnantajalle työhakemuksen perään, niin hän tietää ensimmäisen 5 sekunnin jälkeen, että hän ei tule saamaan tätä työpaikkaa. Ja tämä liittyy siihen yrittäjän riskiin, meidän tiukkaan työmarkkinasääntelyyn, paikallisen sopimisen puutteeseen ja sitten tähän meidän järjettämään perusturvajärjestelmään tai tähän sosiaaliturvajärjestelmään. Olisi heidänkin takiaan olisi aivan äärimmäisen tärkeää saada nämä reformit aikaiseksi, koska se mahdollistaisi, se pienentäisi sitä yrittäjän riskiä, se mahdollistaisi osa-aikaisten sopimusten tekemisen, se mahdollistaisi palkoista neuvottelemisen paikallisesti, se mahdollistaisi tiettyjä tavallaan sen perälaudan ylittämistä. Mun mielestä ei ole mitään syytä kieltää sitä myöskään, että paikallisen sopimisen lisäämisen ytimessä on se, että silloin kun menee huonosti tai silloin kun on jotain erityisiä syitä, niin sen perälaudan alle päästään paikallisesti sopimalla. Ja mä uskon, että moni suomalainen osatyökykyinen, oli se syy mikä tahansa, olisi paljon paljon onnellisempi, jos he pystyisivät paikallisesti neuvottelemaan itselleen jonkinlaisen semmoisen sopimuksen, joka kannattaisi hänelle itselleen, mutta kannattaisi myös sille yrittäjälle. Kannattaisi ottaa se riski, antaa ihmisen näyttää kyntensä työmarkkinoilla, ja tehdä edes jotakin, koska iso osa näistä osatyökykyisistä on tuomittu siihen pitkäaikaistyöttömyyteen sen takia, että heillä ei ole mitään mahdollisuutta. Eikä yrittäjillä mitään, heillä ei ole mitään mahdollisuutta antaa mahdollisuutta näille osatyökykyisille. Ja se on hirvittävä tragedia mun mielestä.
Mutta siihen liittyisi olennaisesti myös tämä perusturvauudistus, vaikkapa tämä Valtosen Elinan Liberassa aikanaan kätilöimä perustiliuudistus, joka mahdollistaisi joustavuutta siihen, että miten tehdään, voidaan tehdä osa-aikaisia sopimuksia ja saada sitä kattavampaa perusturvaa sitten sieltä perustilin kautta. Olisinko avoin tasaveroajatukselle? Kyllä. Tasavero 0% työtulolle on mun mielestä ihan oivallinen, eikä itse asiassa edes täysin tekemätön paikka. Ei valtion tuloverotus tuota valtion kassaan niin paljon, etteikö me pystyttäisi sitä samaa rahaa keräämään esimerkiksi jostain haittaverosta. Mutta eräs vaalitiimiläiseni laskeskeli tuossa joitain aikoja sitten, että myös Suomessa pystyttäisiin siirtyyn tähän tasaveroon kohtuullisen veroneutraalisti asettamalla se veron osuus johonkin tuohon pikkusen päälle 20%. Ja sepä se vasta kannustaisi ihmisiä töihin. Että kyllä, mielelläni ottaisin semmoisen järjestelmän. Mitään helpotuksia pienyrittäjille? No, YEL-asiat ja muut, ok. YEListä voin sanoa sen verran, että järjestelmä tai koko meidän työeläkejärjestelmä tai yrittäjäeläkejärjestelmä, niin kuinka kauan me voidaan ylläpitää verorahoilla, alati veroja ja maksuja korottamalla järjestelmää, joka on rakennettu katolle, niin kuin kärjelleen rakennettu pyramidi. Mä en usko, että meidän eläkejärjestelmät tulee olemaan ikuisia. Jossain vaiheessa nyt on projektoitu, että 2060 mennessä, eli karkeasti silloin, kun minä todennäköisesti jo pukkaan koiran putkeen, niin työssä olevat maksaa jo 30% työllään tekemästä lisäarvosta meidän eläkekassoihin. Minkälainen ostovoiman leikkaus se oikeasti on? Yrittäjien kohdalla niin mun mielestä parempi järjestelmä on se, että nyt olisi hyvä benchmarkata sitä, miten ilman tämmöistä yrittäjäeläkejärjestelmää pärjättäisiin. Poistetaan koko yrittäjäeläkejärjestelmä ja siirrytään yksityiseen eläkevakuuttamiseen. Mun mielestä se olisi järkevämpää, koska ei yhdenkään yrittäjä ole järkeä investoida systeemiin, johon sä laitat euron ja saat sieltä 5 tai 10 senttiä takaisin. Mutta mitä tulee sitten näihin muihin asioihin, niin kyllä mun mielestä tätä alvirajaa voitaisiin aivan hyvin nostaa, mutta ehkä mä ajattelen sillä tavalla, että kun meidän työnantajayritysten määrä on 10 vuodessa laskenut karkeasti 30%, eli voidaan puhua jonkinlaista romahuksesta. Mä mieluummin näkisin, että pienyrittäjille annetaan näidenkin reformien myötä mahdollisuuksia kasvaa vähän enemmän työllistäväksi, eli niin sanotusti työllistäväksi yritykseksi ja yrittäjiksi, kuin että jotenkin kategorisesti yhden henkilön firmoja, niin heille annettaisiin jotakin erityisiä kevennyksiä. Mä ajattelen, että verojärjestelmän pitäisi olla mahdollisimman neutraali joka tapauksessa. Kyllä, lyhennän kysymystä sen verran, että kysymys oletettavasti koski sitä, että onko se meidän kansallinen trauma, että me ei osata ottaa riskejä tai ei haluta ottaa riskejä, me pelätään riskejä. Kyllä mä näen, siis onhan tämä meidän koko tulonsiirtojärjestelmä tämmöistä ajatusmaailmaa ja kulttuuria ruokkiva systeemi, samoin tiukka työmarkkinasääntely ja niin edespäin. Suomalaiset pelkää ottaa riskejä. Meidän järjestelmä ajaa siihen. Kannustimet on semmoiset, että täällä on hirvittävän huono ottaa riskejä. Ja puhumattakaan siitä, että jos riskinotosta huolimatta sä satutkin menestyä, niin suthan leimataan heti riistäjäksi, veronkiertäjäksi, verovälttelijäksi, mitä kaikkia luovia termejä tuolla ammattiyhdistysliikkeen rahoittamissa ajatuspajoissa oikeasti on keksitty. Meillä Suomessa, mä väitän, että tämä periytyy varmaan just tämmöiseltä, niin kuin Jari sanoi, että on tämmöistä niin kuin kummallista slaavikulttuuria, jossa porukka on niin kauan kyykyssä kuin vallanpitäjä sanoo, ja mä toivoisin suomalaisille semmoista rohkeutta irrottautua siitä. Toki se vaatii tietynlaista järjestelmän muutosta myös. Mutta sen muutoksen pelkääminen, niin sen on, siitä on vaan jotenkin päästävä irti, tavalla tai toisella. No ok, ensin täytyy tapahtua isoja asioita. Jari puhuu siitä rohkeudesta. Ja jos kaikki se, miten mä muuttaisin meidän järjestelmää Suomessa, saataisiin toteutettua ensi hallituskaudella, niin mä olisin yhden kauden kansanedustaja. Koska mä vihattaisi niin paljon sen jälkeen, että kukaan ei äänestäisi mua. Mutta en myöskään malta olla sanomatta, että tykkään nykyisestä työstäni aika paljon.
tykkään työnantajasta, niin mulla on mahtavat työkaverit. Ja jos tämä jäisikin vain 4 vuoden stintiksi, niin mä olisin aivan ikionnellinen. Olettaen tietysti, että ne muutokset on saatu aikaiseksi. Ja vasta kun ne muutokset on saatu aikaiseksi, niin vasta sitten ylisukupolvisesti se meidän kulttuuri-ilmapiiri muuttuu täällä. Kun ihmiset huomaakin, että ei nämä muutokset lopulta tuonutkaan sitä tulta ja tappuraa taivaalta, mitä ajateltiin. Miten uuden yrittäjäsukupolven kasvattaminen, mistä se lähtee? No tämäpä, kyllähän se kiistatta, se lähtee kotoa tietenkin lähtökohtaisesti. Siitä ei pääse. Kyllä. Kyllä, yhteiskunnallinen. Totta kai tämäkin aspekti on olemassa. Meillä puhutaan toisinaan yrittäjyyskasvatuksesta kouluihin ja matemaattisista aineista ja muuta. En ole kategorisesti tietysti vastaan sitä, että tuodaan esimerkiksi jonnekin tai tuodaan uusia tunteja kouluihin, jotta saataisiin vaikka yrittäjyyskasvatusta, mutta mä edelleen väitän, että iso osa uusista yrittäjistä löytää sen motivaationsa muualta kuin ylhäältä johdetusta OPSista tai jostain järjestelmästä. Se tulee, siihen vaikuttaa niin hemmetin monta asiaa. Kun mä puhun, näiden vaalien alla on puhuttu todella paljon opetuspolitiikasta, S2-ryhmien koosta ja opettajien ajankäytöstä ja opetuksen resursseista ja kaikista muusta. Ja mä ymmärrän sen pointin siitä, että se saattaa tarvita jonkinlaista yhteiskunnallista vetoapua, mutta edelleen se tulee sieltä kotoa ja sitten kun mennään kouluihin, niin nuorilta pitäisi vaatia asioita. Mä en tarkoita mitään karttakepillä käsille lyömistä tai mitään semmoista pelleilyä, mitä joskus aikoinaan oli. Mä uskon, että meidän opettajat on pedagogisesti todella taitavia, lahjakkaita, oikeudenmukaisia, asiantuntevia, mutta heidän pitäisi olla myös tiukkoja ja heille pitäisi antaa työkalut olla vähän tiukempia. Mulla on esimerkiksi aivan täys mysteeri, miksi peruskoululaisen pitäisi pystyä käyttämään kännykkää koulupäivän aikana. Mihin ihmeeseen niitä tarvitsee? Enkä mä halua kuulostaa semmoiselta niin kuin vanhalta gubeelta, joka sanoi, että no meidänkin kouluaikana. Mutta kiistatta, ei meidän kouluaikana. Ja mä olin peruskoulussa silloin, kun ensimmäiset kännykät tuli. Ei niitä tarvinnut silloinkaan yhtään mihinkään. Eikä niitä tarvi varsinkaan nykyään, kun se vie huomioon siitä opetuksesta. Mä uskon, että iso osa nuorista olisi hemmetin paljon onnellisempia, kun heiltä otettaisiin ne kännykät välillä pois, varsinkin koulupäivien aikana. Ja silloin, kun sä joudut koulussa suoriutumaan, sä joudut taistelemaan niiden tavoitteiden eteen, kun me ruvetaan vaatimaan niiltä nuorilta parempia asioita, enemmän asioita, niin mä väitän, että se ei johda siihen, että he palaa loppuun, vaan se, että heille tulee resilienssi. Että he ei palaa nimenomaan loppuun myöhemmässä elämänvaiheessa. Kommentti liittyy siihen, että miten ihmiset ja nuoret, mikä heitä kiinnostaa, miten he kasvaa aikuisiksi, milloin tietyt asiat rupeaa kiinnostaa. Ja Jarihan kävi jo tätä mun mielestä oivallisesti läpi. Ei kaikista meistä tarvitse tulla insinöörejä tai tohtoreita. Nyt on puhuttu siitä 60% korkeakoulutusasteesta. Mun mielestä se on täysin idioottimainen tavoite. Iso osa meistä ei oman persoonansa puitteissa ole sopivia semmoisiin ammatteihin, joissa tarvitaan jatkuvaa ongelmanratkaisua, jatkuvaa abstraktia ajattelukykyä, jatkuvia, miten sitä nyt sanoisi? No se ongelmanratkaisu on mun mielestä se asia. Iso osa meistä... Kaikki ei tarvitse olla koodareita. Me tarvitaan edelleenkin, mä väitän, että todella moni loppuun palava nuori, joka lähtee nyt korkeakoulusta työelämään, ne väsyy jossain mainostoimistossa tai insinööritoimistossa tai missä tahansa siihen tapaan työskennellä, siihen mikä se työn luonne on. Ja he alkaa palaa loppuun ja nyt meillä on sitten mielenterveyskriisi käsillä, kun nuoret aikuiset ei jaksa työelämässä muutamaa vuotta pitempään. Tai siis osa heistä, suuri osa totta kai edelleen jaksa. Ja todella moni näistä nuorista olisi hemmetin paljon onnellisempi vaikka varastomiehenä tai varastotyöntekijänä, sairaanhoitajana, putkiasentajana, mitä tahansa.
Sä teet 8 tuntia päivässä duunia, sä tiputat hanskat ja sun ei tarvitse vie niitä töitä kotiin. Kyllä, koulutuksen muutosturva ja semmoinen mahdollisuus niin on tietenkin olennainen osa sitä, että sanon tämän myös entisenä kymppiluokkalaisena, joka lähti 7,6 keskiarvolla peruskoulusta, eikä mitkään ovet avautunut mihinkään lukioihin. Kävin vuoden hakemassa vauhtia ja tulin sitten 8,2 sieltä ulos. Jälkikäteen ajateltuna mä kävin Intissä aikanaan nuo kadettikoulun pääsykokeet, olisin saanut opiskeluoikeuden sinnekin. Ja sitten loppusodan aikaan, niin kun muut veteli tupakkia ja nukkui, niin mä tankkasin maulin taulukkoa insinöörikokeisiin siellä puolijoukkuetellassa. Ja toki olisi ura ja elämä näyttänyt vähän erilaiselta, jos olisin ottanut sen mikä se siihen aikaan nyt olikaan. Nykyään se on maanpuolustuskorkeakoulu, mutta ok, että mä valittin yhdellä tavalla. Mä luulen, että molemmat olisi ollut oikein, mutta se, että miten saadaan, että jos sä teetkin sen väärän valinnan, niin miten sä pääset takaisin kokeilemaan ja hevosen selkään. Sepä se on hyvä kysymys. En ole päässäni, myönnän avoimesti, että en ole päässäni formuloinut ajatusta siitä, miten koulutusjärjestelmä tehdään sillä tavalla muutosjoustavaksi. Nää lähetät mulle... Yeah. Hyvä. Me varmasti tulemme juttelemaan tästä asiasta vielä lisää. Mainiota. Mutta nyt ollaan sen verran yliajalla, että mä pistän homman pulkkaan. Kiitän tuhannesti siellä striimi ääressä olleita. Kiitän tuhannesti teitä tänne paikalle päässeitä. Ja toivon tietysti, että viette Tere Sammalahen ilosanomaa äänestyssuosituksia omissa piireissänne eteenpäin. Se on parasta vetoapua, mitä voitte antaa. Ja toivotaan, että me saadaan seuraavaksi hallituskaudeksi niin hyvä oikeisto koalitio, että me saadaan näitä isoja muutoksia eteenpäin. Mutta sen pidemmittä puhetta mä jään tänne teidän seuraksi vielä, otetaan samanlaageria ja jäädään jutustelemaan. Kiitos. Kiitos.